Morjens kaikki kuuntelijat ja katselijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio ja tämä on FutuCast. Muistakaa tilata karva. Muistakaa arvostella tämä podi podcast-alustoissa, jos te kuuntelette meitä sellaisessa. Ja muistakaa kommentoida YouTubeen, jos te kuuntelette meitä täällä. Ja tämä jakso herättää teissä jotain ajatuksia. Alright. Meillä on vieraana tänään studiossa kaksi vierasta. Niko Vartiainen ja Matti Puranen. 50 prosenttia tämän kyseisen kirjan kirjoittajista on täällä studiossa tänään. Tervetuloa molemmat, Niko ja Matti. Kiitos. Kiitos, mukava olla täällä. Öö, ihan ekaksi, keitä te kaksi ootte? Matti ja Niko, sä voit aloittaa Matti vaikka. No joo, mä oon tota, mä oon töissä tutkijana ö, strategian oppiaineessa. Erityisfokus tietysti Kiinassa, mutta tota, kaikki muutkin kansainvälisen politiikan ja turvallisuuden ilmiöt on niin fokuksessa. Tai fokuksen laitomilla vähintäänkin. Yes. Ja Niko, No mun siviili, siviili ei, ei suoraan liity Kiinaan, että mä oon johtavana konsulttina viestintätoimista tekirissä ja toimittaja oralta hyppäsin sinne. Ja nyt me ollaan viisi vuotta, viisi ja puoli vuotta tehty tätä kiina ilmiöt uutiskirjettä ja sen hedelmänä sitten syntyy tämä kirjakin tuossa viimeisen vuoden aikana. Yes. Kyllä, eli tosiaan te ylläpidätte kiina ilmiöt sivua. Tota, äh, Se on kai suht, onko se suht monikanavainen, ainakin Twitterissä? Joo, enimmäkseen se on niin kuin uutiskirje, joka toinen perjantai kolahtaa postilaatikkoon, semmoinen kesä- ja joulutauko on, mutta semmoinen 20-23 kirjettä vuodessa. Ja, ja, ja tuota, tammikuussa 2018 se aloitettiin, mä ja Matti ja parin muuta laitettiin se, se pystyyn ja Tuota, isompana innoittajana siinä oli tämmöinen Bill Bishop-niminen tuota, merkittävä Kiina-tutkija, tyyppi, joka on sinosissa uutiskirjettä pitänyt yllä pitkään pitkään, tuota, ainakin, ainakin 10 15 vuotta. Ja tuota, meidän ideana oli nimenomaan laittaa pystyyn tällainen niin kuin uutiskirja, joka sit kokoaa koko niin kuin suomenkieliselle kiinankielistä maailmaa koskevia uutisia. Ja sitä on yes. ollaan tehty. Yhdessä Ari Jonas Pitkäsen ja Mika Matti Taskisen kanssa, jonka kanssa myös kirjoititte tämän kirjan, eli Kiina Xi Jinpingin aikakaudella. Just näin. Josta tuota, me tänään puhutaan. Kyllä. Ari on parhaillaan, tai oikeastaan just se, että, että mä ja Mika Matti ollaan niin toimittajataustaisia ja Matti ja Ari tuota akateemisen kulmaa sitten siinä. Okei. Okay. Onko kukaan teistä asunut Kiinassa? Me kaikki ollaan, ja. joo. Mä ja Matti ollaan itse tavattu Kiinassa asuessamme, kun mä ja myös Mika Matti oltiin vaihdossa Pekingin vieraiden kielten yliopistossa. Ja Matti oli puolestaan sitten ulkoministeriön, tai siis tuota, Suomen suurlähetystössä Pekingissä. Joo, siitä on, kymmen vuotta. Siitä on kymmen, Aikaa jo kymmenen vuotta on no. suurin vuotta. Että. Suuri, piirtein syksyllä 2013, tai siis syyskuussa 2013, niin itse just muutin Kiinaan ensimmäistä kertaa vuodeksi. Ja puolitoista vuotta mä oon itse siellä yhteensä ollut. Pystyisittekö te palaamaan sinne tämän Kiina-ilmiöt jutun jälkeen? No, saa nähdä. Se on tietenkin muuttunut hirveän paljon siitä, siitä kun me ollaan siellä niin kuin viimeksi oltu. Mä oon ollut siellä viimeksi 2016 itse asiassa, että tuota, kovasti oli suunnitelmia 2019 lähteä sinne takaisin niinku seuraavana vuonna, mutta sitten tuli, tuli tuota, ää, korona ja, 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 sitten ei menty oikein sinne eikä muutakaan. Joo, ja sitten ainakin siis Yhdysvalloissahan se on jo valitseva niin trendi, että niin vähän, vähänkin kriittisemmät kiinnitutkijat niin ei sinne niin halua mennä vapaaehtoisestikaan. Että, että Suomessa semmoista vielä kuuluu, mutta, mutta se ei ole kyllä itselläkään suunnitelmassa tällä hetkellä. Viera, ei, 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 ei ole viisumiaakumista tällä hetkellä ainakaan. Okay, selvä. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, jota te kirjassa käsittelette, niin kun te olette kaikki asunut Kiinassa, tai te kaksi, niin minkälainen teidän henkilökohtainen suhde siihen maahan on? Minkälaista siellä oli asua ja miten te näin niin kuin, niin kuin henkilökohtaisen tunnetasolla ajattelette siitä maasta? No, esimerkiksi just niin kuin Pekingistä, missä mä, mä olen niin About-vuoden asunut, niin Pidin siitä kaupungista tosi paljon, se on tosi kiehtova, siis sinänsä niin kuin harmaa silloin, etenkin hyvin saasteinen, rujo, ruuhkainen, mutta tosi kiehtova ja, ja persoonallinen ja, ja paljon semmoisia niin tosi mielenkiintoisia pohjavireitä siellä on. Ja, tuota, ja tietenkin kun siellä kieltä opiskeli ja, ja niin kuin sai niinku oppimisen kokemusta ja, ja oli kuitenkin nuori, nuori tuota, niin kuin, uh, ihminen siellä niin kuin kokemassa niin kuin ihan uutta eksottista kulttuuria, niin. Se niin kuin, jätti tosi niin kuin, vahvan, vahvan niin kuin, hyvän fiiliksen siitä ja tietenkin sinänsä, että, että kun niin kuin, autoritaarinen valtio on ja, ja on monia, monia niin kuin, ongelmia siellä, mutta silloin se fiilis, mitä me tuossa kirjassakin kuvataan, niin se niin kuin, oli optimistis optimistisempaa suuntaan. No, Sitten seuraavana vuonna, 15-16... Se oli pikkuhiljaa alkoi mennä tiukempaan se kuri ja niitä tuota, en ole sentä jälkeen tosiaan ollut, mutta, mutta se, että monia sellaisia paikkoja, mitkä oli itsellä rakkaita silloin vaikka Pekingissä, niin tuota, on sitten jäänyt jyrän alle toisaalta kiinteistökehityksen, kiinteistökehityksen tai toisaalta sitten ihan vaan niin tuota, niin tietynlaisen kurinpidon alle. No samat fiilikset muuten. Niin Peking on ihan niin suosikkikaupunkien maailmassa, että sinänsä olisi, olisi niin kuin mahtava palata sinne. Tosi, niin kuin sanoit, kiehtovat silloin niin paljon niin kuin kulttuurisia ja historiallisia leireitä pelkästään. Ja tota, perusasiat toimii, niin kuin julkinen liikenne ja, ja siis se turvallisuus siellä on myös semmoinen, mitä niin kuin, mä en tiedä, nostaako sitä usein esille. Mutta siinä on niin kuin turvallinen, turvallista liikkua, ei pelkästään Pekingissä, vaan ylipäätään Kiinassa. Niin tota, todella, todella kyllä tykkään ja siinä sen niin kuin autoritarisuuden ja, ja poliisivaltion niin kuin käytöpuolena on just se, että et mitään sellaista niin kuin turvallisuusuhkaa siellä ei niin kuin monin paikoin koe. Mutta ei mm -hmm. ole myöskään niin kuin sille, että se niin kuin, ei se ole semmoisia niin lähiöitä, mitä pitäisi välttää, tai sä et näe niin kuin iltaisin kadulla semmoisia pahiksen näköisiä tyyppejä, että ei se ryöstetä siellä kadulla tai mikä nyt on silleen niin peruslänsimaan suuressa kaupungissa kuitenkin ihan mm -hmm. sinänsä niin kuin mahdollinen skenaario, niin, niin tota, ei, ei semmoisen jotenkin ainakaan itse kiinnosti turmalla missä vaiheessa. Niin just te puhutte Kiinaa. Sä mainitsit, että sä oot sitä ainakin. Joo, kyllä mä tuota, Kiinassa tai länsimaisella opiskelijalla on sellainen, sellainen niin kuusiportainen asteikko ykköstä ykkösestä pohjatasosta niin kuin ylimpää. Mä tein niin kuin aikoinaan sitten 2016 sen niin vitostason kokeen, mutta tuota, sitten sit on vähän jäänyt ruosteeseen, kun on niin kuin Suomessa sitten jäänyt käyttö vähän vähemmän. Mm. Mä voisin kuvitella, että Kiinan kieli on aika monen ikkuna siihen maahan. On se. Kyllä se niin kuin, merkithän on niin kuin samat kaikkialla. Sitten niin kuin puhuttu kieli vaihtelee murteittain, murteittain ja, ja niin kuin varsinkin tietenkin niin kuin suurkaupungissa puhutaan niin kuin standardisoitua kieltä. Ja tietenkin se on niin kuin valtionvirallinen kieli tai putonghua tai, tällainen niin kuin standardisoitu mandariini Kiina. Mutta sitten sit kun menee niin kuin eri puolilta maata, niin sitten se niin kuin nimenomaan vaihtelee hyvin paljon. Ihan niin kuin tietenkin Suomessakin, että kirjan on erilaista kuin tuota murteita. Mutta kaikki me ollaan sitä kieltä opiskeltu niin kuin enemmän tai vähemmän. Isotovi ja Mattikin on tietenkin niin kuin käyttänyt sitä, niin kuin, niin kuin lukenut paljon kiinankielisiä tekstejä, väitöskirjaansa niin mm. ja näin edespäin. Kyllä. Mutta tosiaan, että asuitte siellä kymmenen vuotta sitten, joka alkaa olemaan sitä aikaa, kun Xi Jinping nousi valtaan. Silloin Kiina oli ehkä vähän erilainen maa, vähän enemmän low profile. Minkälainen Kiina silloin oli, jos verrataan nykypäivään? Matti. No ei niin perusfundamentit tietysti niin radikaalilla tavalla ollut erilaiset mun mielestä, että niin kuin samanlainen poliittinen järjestelmä ja niin kuin talousjärjestelmä kuin tänäkin päivänä. ehkä siellä niin kuin silloin kymmenen vuotta sitten ennen Xi Jinpingia, niin, niin jotenkin tuntui, että oli niin kuin vaihtoehtoja siitä, mihin suuntaan se maa voi lähteä menemään tarkin meistä tuntuu siltä, ehkä kommustan puolella johdossa ei, ei samalta olla ajateltu, mutta niin kun silloin siellä todellakin se semmoinen niin valvonta, mikä siellä tänä päivänä ilmeisesti on arkipäivää, en tiedä, kun siellä pitkä aikaa käynyt, mutta niin semmoinen niin dystopia, skifi, elokuva, niin ei nyt silloin alkaa näyttäytynyt, näyttäytyny samalla tavalla Pekingin katukuvassa. Ihan siis internet, internetin selaaminen oli yksinkertaisempaa. New York Times pystyi pysty niin lukemaan lukea ihan ilman mitään, mitään, näitä tota, vi vippaskonstia, mitä nykyään sitten tarvitaan ja, ja yli, ylipäätään, niin, niin jotenkin semmoinen, Kiina, Kiina oli niin kuin tiehaarassa jossain määrin silloin ja, ja se tulevaisuus olisi voinut olla toisen näköinen myös, mihin, niin se lähti sitten menemään Xi Jinpingin johdossa. Niin ehkä niin kuin just ennen, ennen Xi Jinpingia vallassa ollut Hu Jintao, niin tuota, ja hänen hallintoa koko, kokonaan niin pidettiin aika semmoista niin kuin, toisaalta harmaana, harmaana niin byrokraattivirkamies tyyppisenä niin kuin johtona mutta myös aika niinku korruptoituneena. Ja tuota, siinä Xi Jinping tuli aika niinku tuntemattomuudesta siihen maan, maan johtojen ja kommunistisen puolueen pääsihteeriksi syksyllä 2012. Ja se herätti just sitten länsimaisessa aika paljon niinku sitä, niin jopa niin optimismia siitä, että et no, tämä on niin uudistaja ja toivottavasti ehkä liberaali uudistaja. Ja pisti tietenkin niin kuin tämmöisiä, tämmöisiä niin nimellisesti isoja uudistushankkeita kasaan, erityistalousalueita pystyy ja näin edespäin, jotka sitten herätti tämmöisiä niinku, viboja, että, että ehkä semmoinen samanlainen niinku vapautuminen jatkuu kuin vaikka sitten, niinku, mitä niinku Deng Xiaopingin ö, kaudella niinku tapahtui, kun hän vaikka palaittuu erityistalousalueita ja sen sellaisia niinku asioita pystyy, mutta öm, ehkä just se, että, että se niinku, ilma oli niinku tietyllä tavalla niinku vapaampaa Uh, silloin ainakin jonkin aikaa, mutta esimerkiksi jos muistelen vaikka sitä 2013-2014 vuotta, kun itse siellä niin ekaa kertaa oli, niin silloin just vaikka pikkuhiljaa alkoi näitä nihon, tuota, Google ja Facebook oli totta kai niin siinä vaiheessa. Instagram muistaakseni blogattiin niin 14 keväällä ja, ja, tota, ja alkoi niin olla sellaisia niin äh, pieniä palasia, että se nihon, Sananvapaus on, on pikkuhiljaa kavenemassa, tai ilmaisuvapaus on kavenemassa. Hmm. Oliko tämä sellainen käsitys, mikä teillä länsimaalaisina oli, että Kiina saattaa mennä eri suuntaan tai jatkaa tämmöistä liberalisoituvaa tota, kehitystä? Tai oliko tämä myös kiinalaisilla käsitys, että tämä saattaa olla suunta, mihin me ollaan menossa, ja jota me ehkä halutaankin? Tai mikä oli kansan kesken, jos se voi kiteyttää minkään yleistykseen, niin mikä oli kansankeskuudessa se käsitys siitä silloin? Mä en tiedä, voidaanko me niin Kiinan kansan niin yleistä näkemyksistä puhua, mutta siis ihan edellinen pääministeri meni Hapaohan niin flirtaili silloin tällä ajatuksella, että, että pitää niin kuin järjestelmää ryhtyä demokratisoimaan. Ja, siis pääministeri, eli, mm. eli, eli tota, kyllä se nyt tulee aika korkealta taso, tasolta semmoinen viesti, että, että tuo, jos, jos pääministeri on sitä mieltä, että, että, että tota, jonkinlaisia vaalikokeiluja pitää ehkä lähteä tekemään. En muista, mitä, mitä, hän tarkkaan sen esitti, mutta mm. kuitenkin niin kuin toistuvasti vihjaali tämmöisen niin liberalisaation ajatuksilla niin, niin kyllä se jo itsessään mun mielestä oli niin kuin syy ainakin pohtia, että, että voisiko tämä niin kuin, maa lähteä kehittämään demokraattisempaan suuntaan. Ja, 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 niin aikoihin, aikoihin pyöri myös näitä niin kuin tutkijapiirissä, varmaan myös nimenomaan siis länsimaissa tutkijapiirissä näitä ajatuksia, että kun, kun valtio saavuttaa esimerkiksi tietyn niin bruttokansantuote per capita onko se nyt on, 10 tonni vuodessa vai mikä se nyt olikaan, missä silloin puhuttiin, niin niin demokratisoituminen alkaa olemaan todennäköisempää. Ja katsokaa itse asiaa, täällä on niin kuin Korea, Taiwan, tämä sama prosessi mennyt aikaisemmin, että miksi, miksi, ei Kiinassakin. Kyllä tämmöistä niin kuin puhetta oli silloin paljon. En, en tosiaan niin kuin Kiinan, Kiinan kansan näkökulmasta mm. uskalla sanoa, mutta... Niin se oli aika paljon jengiä, mutta silleen, että kun te kuitenkin tapasitte siellä kiinalaisia, niin mikä oli semmoinen anekdotaalinen pohjavire, jota tämän, tai kävittekö se tämmöisiä keskusteluja? Onko siellä semmoista niin aktiivista kansalaiskeskustelua, että voidaan niin kuin baarissa lähteä juttelemaan siitä, että vitsi olisi kyllä kiva, että täällä olisi sananvapautta ei tuolla tavalla. Ja, ähm, ei se ainakaan niin meille, meille tie, niin länsimaisena opiskelijana näyttäytynyt ja ehkä niin meitä myöskään niin länsimaisena niin henkilönä ei pidetä ehkä niin samalla tavalla niin luotettavina henkilöinä, jolle sitten niin pystyy uskoutumaan. Niin tällaisten ajatusten kanssa, että, että hyvin varovasti niin sikäläiset vaikka niin kanssa, kanssa niinku samassa yliopistossa opiskelleet niin henkilöt sitten oli, oli niinku kommentoimassa mitään niinku politiikkaa viittaavaakaan, että se oli ehkä välillä vähän turhauttavaakin, että, että ei saanut sellaista niinku niinku otetta sit siitä, mutta, mutta kun ei, halunnut myöskään tietenkään niin, niin sit painostaa tai loukatakaan, niin ei sitten niin päässyt hirveän puusta, puusta pitkällä, mutta tietenkin sitten niinku on, on äm, tällaisia niinku keskustelupalstoja, että niinku Weibo ja tuota, Biden niinku tuota, jossa tätä niinku sitten, niinku keskustelua näkee tai näki silloin vielä aiemmin vähän enemmän. Se sensuurikin on siitä niinku tiukentunut. Ehkä jostain tietenkin kertoo se, että kyllähän silloin niinku 2010-luvun 20 alkupuolellakin oli niinku enemmän niinku näkyi julkisia kannanottoja niin ajattelijoilta ja, ja, niiltä, jotka niinku ja niin kehitystä ehkä halus niin tuoda esiin tämä tuota, niin juristeja ja muitakin kansalaisyhteiskunnan toimijoita, mutta, mutta, että jostain ne, ne kumpus ne ajatukset mm. sitten kyllä. Joo, että tuossa kirjastakin me viitataan siihen tutkimukseen, joka en nyt saa millään päähän niin kirjoittajia tai edes tutkimuksen nimeä, mutta noilla, noilla tienoilla, 2015 tuli tämmöinen tutkimus, joka perustamisen niin internet-haastatteluaineistoon. Kiina, kiinalaisen haastatteluaineiston tosi pieni sample, se oli vain jotenkin 10 000 versus 1,4 miljardia, että se nyt ei sinänsä niin vielä siihen voi luottaa, mutta siinä, se, se tutkimus niin antoi osvittaa siitä, että niillä alueilla Kiinassa, joissa talouskehitys on pisimmällä, eli siis tarkoittaa näitä niin maakuntia ja suurimpia kaupunkeja, niin poliittinen ajattelu silloin taipumus kehittyä liberaalimpaa ja tämmöiseen niin kuin länsimyönteisempään suuntaan versus sitten sisämaat, sisämaakunnat ja, ja niin maaseutu, jossa ajattelu on sitten niin kuin vanhakantaisempaa, mutta se tämmöisiä merkkejä oli ilmassa. Hmm. Ehkä vielä niin kuin täydennyksenä sitten niin kuin siihen niin nuorisoon ja poliittisten mielipideiden ilmaisuun tai, tai, sen vähän niin itse sen suuriin, niin voi ehkä täydentää sen, että, että aika monella kiinalaisella, niin kuin tuossa kirjassakin kuvataan, äm, on, on kuitenkin sellainen tietynlainen niin putki, ja, niin kuin, että ollaan, suoritetaan lukio, mennään yliopistoon, valmistutaan, hankitaan työpaikkaa, ostetaan asunto ja auto, mennään naimisiin ja siinä niin kuin, on se niin kuin formaatti. Ja, ja tuota, poliittisten asioiden niin kuin, puhumisella sitten saa vaan ehkä niin kuin, ongelmia siihen, että parempi vaan pitää vähän niin kuin, pää matalana ja, ja hoitaa oman niin kuin, rootiliaan ja, ja pysyvän, niin kuin, koska niitä sitten, niin kuin, jos vaikka niin kuin, puhutaan niin kuin, siitä, että, että kulttuurivallankumouksen muistot on edellä kuitenkin niin kuin, aika, aika niin kuin, arkoja siellä niin kuin, monen tai jokaisen ihmisen suvussa, niin, tuota, niin, niin, niin kyllä se niin kannustin on hyvin vahvasti sitten monella niin kuin, siinä, että, että pitää sen pää matalana. Hmm. Okei. Okay. Me ollaan puhuttu tässä aika paljon jo siitä, että minkälainen Kiina oli kun Xi Jinping astui valtaan. Mutta jos on vielä jotain, mitä te haluaisitte huomauttaa siitä, että minkälainen Kiina tuohon aikaan oli, joka on hyvä tietää ö, sitä niin kuin nykyistä kehitystä silmällä pitäen, niin onko mitään muuta oleellista Hu tai Deng Xiaopingin tai jopa Maon aikaisista tuota, linjoista, joka näkyy silloin jo Kiinassa? Niin, niin, no ehkä se myös tuossa kirjassa tavallaan semmoinen pääargumentti, on myös se, että vaikka näin olikin, että niin tiettyjä merkkejä siitä, että Kiina olisi voinut valita niin liberaalimman tien huutin kauden jälkeen tai jopa aikaisemminkin, niin, niin, niin kuitenkin se poliittinen järjestelmä perustalta on perustaltaan sellainen, että se tekee se hyvin vaikeaksi, kun se on tämmöinen tota, leninistinen yksipuolue masina. Niin, niin tota, mm, tuon meidän kirjan niin ydin, ydin sanoma on se, että se perusluonne ei ole muuttunut, muuttunut, mihinkään, eikä ollut missään vaiheessa muuttumassakaan. Ja nyt se tavallaan, kun Xi Jinping on lähtenyt ruuvia kiristämään ja järjestelmään niin kuin auto, autoritarisoimaan, niin se on oikeastaan se, järjestelmälle hyvin luontavaa ja niin kuin tavanomaista. Että näihin jälkiviisaana voidaan niin todeta, että ehkä se niin liberaali suuntaan eteneminen, tai ainakaan tämän järjestelmän puitteissa, niin ei olisi ollut alun perinkään niin mahdollista. Mm. Miten Tuommoinen marxistis-leninistinen puoluejärjestelmä oikein ihan käytännössä toimii. Miten se, mikä se on rakenteeltaan? Kuka sellaisessa järjestelmässä pitää sitä valtaa ja miten politiikka toimii ihan käytännössä tuommoisessa järjestelmässä? Niin, no totta. Tässä vaiheessa todettakoon, että jos tämä kysymys todella kiinnostaa, niin professori Kolmikko, Mikael Matlin ja tuota, Lauri Paltema ja Juha Vuori on kirjoittanut tästä kirjan, kun Kiinan poliittinen järjestelmässä mennään niin kuin, tähän skeneen todella syvälle ehdottomasti kannattaa tutustua siihen. Tapasin mutta... kesäkuussa ja ehkä mahdollinen vieraskin tämän podiin. Loistavaa. Heidän, kannattaa niin tämän kysymyksen tota, perehtyäkseen niin ehdottomasti syventyä. Mutta se perusluonne on tietysti se, että ehkä kun me puhutaan, puhutaan niinku käytän termiä Kiinan kommunistinen puolue, <coughs> Anteeksi. se johtaa helposti ajatuksia, että se olisi ikään kuin samanlainen puolue kuin vaikka Suomen sosiaalidemokraattinen puolue tai mikä tahansa niin demokratiassa toimiva puolue, mutta näin ei ole vaan kommunistinen puolueen alun alkaen, niin se prototyyppi, minkä pohjalla on lähty rakentamaan, on tämä niin kuin siis Leninin visioima tämmöinen, tämmöinen tota etujoukkopuolue, jonka tarkoitus on ottaa valtio haltuunsa ja käyttää niin valtiota häikelemättömästi, vaan se oman päämääränsä, joka on kommunismin saavuttaminen joskus tulevaisuudessa, jolloin valtio lakkaa olemasta. Eli, eli, eli puolueen tehtävänä on, on niin kaapata periaatteessa valtio ja yhteiskunta kaikilla tasoilla, ja sitten tavallaan valvoa, että se yhteiskunta etenee sitä poliittista ideologiaa noudattaen kohti tätä niin kommunistista yhteiskuntavisiota. Ja, ja niin, näin, näin käytännössä. Ja Kiina adaptoi sen mallin suoraan siis tuota Neuvostoliitosta ja toteutti sen sitten, kun nousi valtaan 1949 ja perusti, perusti kansantasavallan että siellä on kommunistinen puolue – joka on hyvinkin tiukasti limittynyt kaikkialle niin kuin valtioon ja yhteiskuntaan. Ja valtio, valtiopuolta, jotka löytyy nämä samankaltaiset rakenteet, niin kuin meiltäkin. Siellä on edus, edus, eduskunta, kansanedustuslaitos, siellä on hallitus, presidentti, oikeuslaitos, niin kuin noin vähän niin kuin vallan kolmijakoa muistuttavat peruspalikat koossa, mutta, mutta koska kommunistin puolue hallitsee niitä kaikkia, se nimittää niiden kaikkien päämiehet, ja naiset niin, no harvemmin naiset Kiinassa, mm. mutta, mutta tota, ää, niin tätä kautta olennaisempaa on nimenomaan seurata, että mitä sillä kommunistisen puolueen sisällä tapahtuu, keitä se nimittää mihinkäkin tehtävään, mitä kommunistisen puolen linjaa, toisin sanoen sitä pitää seurata, eikä sitä mitä tapahtuu niin kuin välttämättä näissä niin kuin valtion instrumenteissa. Niin niinku Niin ehkä kuvaava, sit niin täydentävä esimerkki on, on sit se, että, että Kiinan niin armeija, eli Kiinan kansanarmeija on siis on siis suoraan kommunistisen puolueen armeija, se ei ole niin mm. varsinaisesti valtion armeija. Niin just, kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja presidentti on aina puolueen pääsihteeri. Kyllä, ja se on niin seremoniaalinen titteli tämä Nykyään, presidentti. Niin alun perin se ei välttämättä ollut näin, että alun mm. perin presidentti oli siis niin historian eri vaiheessa näin on suhteellisen nuori valtio, että se on 49 perustettu, mutta silloin se poliittinen järjestelmä on niin toistuvasti pistetty totaalisen uuteen uskoon. Että siellä, siellä on, tittelit ja, ja niin kuin tehtävät monen kertaan vaihtunut, mutta nykyisessä systeemissä kyllä niin kuin presidentti on tyypillisesti kommunisten puolen pääsihteeri. Hmm. Joo, niin tosiaan huomaatit tuossa, että kommunismin niin kuin lopullinen ö, endgame on valt. Meillä oli Anna Kontula täällä vieraana ja hänkin aika suoraan sanoi, että hänkään ei haluaisi tulevaisuudesta. Hän vision, hänen visio on se, että eduskunta ei olisi tai ja rahaa ei olisi. Sekin oli toinen esimerkki. Niin tota, onko Xi Jinpingillä tai ylipäätään Kiinan kommunistisella puolella on oikeasti tämmöinen käytännön visio, että siellä niinku lakkautetaan koko valtiohallinto ja luotaisiin sinne joku niin kuin, täydellinen anarkosyndikalistinen kommunismijärjestelmä ilman valtio, ilman valuuttaa, ilman hierarkiaa. No kyllä, se Puolan peruskirjan ja niin kuin tiettyjen lausuntojen mukaan siellä on, mutta tota, siinä tämä siis kaukaisessa tulevaisuudessa visiona, mutta niin puolue on ollut siellä missä ovella, että, että, että niin tässä nykyisessä ajattelussa siihen, mikä, sitä mikä kiire vielä saavuttaa. Että ensin pitää saavuttaa että yhteiskunta. se saavutetaan nykysuunnitelman mukaan 2049 vasta. Et nyt ollaan vasta sosiaalismin esiasteessa, jossa voidaan sallia niin markkinatalouteen liittyviä, liittyviä tuota, keinoja, niin pörssit ja mm. muut tämmöiset, niin kuin, ei nyt suoraan sosiaalismiin tai niin kommunismiin yhdistyvät, yhdistyvät, mekanismit. Ne voidaan sallia tämän, tämän, tämän tuota, sosiaalismin esiasteen Aikana ja 49 sitten saadaan se, ensin se sosiaalisen pystyyn ja vasta sen jälkeen että lähdetään sitä niin – kommunismia mm. tavoittelemaan. Eli ainakaan citybingeistä päivää tuun näkemään, kun se saavutetaan ja enpä en, en – rehellisesti sano usko, että niin kuin, puolueen niin kuin johtotasolla siinä oikeasti tähän uskotaan tai sitä pidetään edes – välttämättä millään tavalla relevanttina, mutta eiväthän se oikeastaan niin voi myöskään täysin – perääntyä tästä tavoitteesta, kun se on puolueen nimi kuitenkin on kommunistinen puolue ja – ja, ja, kaikki tämä niinku, historiallinen taakka, mitä he kantavat niinku, harteillaan, kaikki ne uhraukset, mitä sen kommunismin pystyttämisen vuoksi on tehty, niin en pystynyt vain yhtäkkiä tota, sata, satavuotispäivän koittaa se todeta, että no ei mitään oikeastaan ehkä sitä kommunismia halutakaan. Että, että kaikki, se, tämä oli kaikki. Mutta on fullaa. ehkä niin, on todettava, että, että sinänsä, niin kuin, mikä on varmasti aika niin monella tavalla niin kuin selvääkin, että, että sinänsä niin kuin, tämä hetki Kiina on on aika niin kuin kaukana siitä niin kuin kommunistisesta mm. ideaalista, minkä tietenkin niin kuin puoluekin niin kuin tunnustaa. Niin. Ja toi aika... seuraava kysymys, että miten, miten tämä nykyinen linja, tämmöinen niin valtiollinen autoritarisuus tukee tota pitkän tähtäimen kysymystä? Mä vähän niin kuin pakotan teidät puolustamaan kommunismia <coughs> <mua> tässä, <coughs> mutta tota, niin, M miten te näette tämän? No jos lähdetään vaikka siitä, että, että siis – se, mitä niin kuin Xi on, on tässä niin kymmenenvuotiskautensa aikana voimistuvasti tuonut esiin, on tämä niin kuin kansan vaurastuminen ja myös niin kuin vaurauden jakaminen ja se, että, että ehkä niin kuin sinänsä ilmentyminen on vaikka ollut näiden niin kuin, äm, ensi, ensin niin kuin Kiinan omien sisäsyntyisten maailmalle levittäytyvien suuryritysten muotoutuminen, tietenkin sitten... Niin kuin kapitalismin logiikan mukaisten kannustimien sitten äh, salliminen siinä, että, että niin kuin ihmiset vaurastuu ja tietenkin sinänsä niin kuin, ähm, yritykset ja heidän perustajansa sitten niin kuin, merkittävästi, mutta sitten samaan aikaan nyt varsinkin tässä viimeisen niin kuin kolmen, neljän vuoden aikana on, on pistetty aika paljon sitten niin kuin, kuria lisää näille tuota, teknologiayritysjohtajille, Jack Ma ehkä niin kuin ensisijassa, ähm, joita muita muita tämmöisiä niin kuin esimerkkejä, esimerkkejä kanssa löytyy vähäisemmissä määrin, mutta, mutta, se, että, että niin kuin, kun tavoitteena on se, on se kohtuullinen pauras yhteiskunta luoda tässä niin kuin ensisijassa ja, ja, ja lisätä sitä niin kuin tulonjakoa sinne niin kuin alemmille tuloluokille, niin, niin, se tarkoittaa myös sitä, että, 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 että mitä tällaista niin kuin sikailua ei enää niin kuin nimellisesti niin kuin suvaittaisi ja laitetaan ne niin kuin tuota, suurituloisimmat ja ehkä niinku, niinku tahot sitten niinku kuriin. Myös, myös niinku virkamiehistössä se on niinku tietenkin ollut niinku iso populistinen viesti siinä, että, että laitetaan nämä niinku korruptio ja, ja niinku, äm, lisämaksua pyytävät tai, tai, muulla tavalla niinku asemastaan hyötyvät virkamiehet kuriin. Että, että se niinku on, on, ollut Xi Jinpingin yksi, yksi niinku iso linja ja, ja luomaan tämmöistä niinku kansanpuolusta ja itsestään. Hmm. Vai, jos haluat. Niin, niin ei, ei. Tuli mieleen, että siis Kiinahan tänä päivän, nykypäivän Kiina, Kiinahan on niin kuin hyvinkin, hyvinkin kaukana edes niin kuin mistään, mistään, mitä nyt sosialismilla ymmärretään. Että sieltä on kielletty kaikki niin ammatliittojen tota, or, organisoiminen, paitsi jos ne on niin, niin kommunistisen puolueen alaisuudessa ja, ja kaikki tämmöiset niin kuin tavanomaiseen – sosialistisen ideologian yhdistetyt, yhdistetyt, ajatukset niin puuttuu sitä totaalisesti. Lisäksi niin kuin Xi Jinping itsekin on sanonut, että ei me, tää, me, ei, me, ei, haluta niin kuin Pohjoismaiden tai Etelä-Amerikan tyylistä niin kuin laiskuuteen ohjaavaa hyvinvointivaltiota pystyttää, että me, me rakennamme kiinalaistyyppistä sosialismia ja sitten kiinalaistyyppinen ilmeisesti sitten selittää sen, minkä takia se joka tapauksessa on sosialismia, vaikka periaatteessa se ei en niin kuin ihan, ihan kaikilta puolilta muistuta. Mm. Ja siis esimerkiksi just niin sosiaaliturvaverkko on, on, hyvin niin ohut, ohut, Kiinassa, mikä sit pakottaa myös vaikka kotitaloudet sit säästämään hyvin isoja määriä ja, ja tietenkin niin vanhuuden varalle, mutta toisaalta myös sitten niin mahdollisen niin onnettomuuden tai, tai, työttömyyden varalle. Ja, ja tätä niin esimerkiksi taloustieteilijät on hyvin paljon aina pitäneet esille siinä, siltä kantilta, että jos niin Kiina haluaa niin muuttaa tätä edelleen hyvin vahvasti niin infrastruktuurin investointeihin ja valtion niin kuin panostuksiin pohjaavaa taloutta monipuolisemmaksi, niin se täytyy saada kotitaloudet kuluttamaan enemmän. Ja tota, sen sijaan, että kotitaloudet vaikka niin kuin säästää sinne niin kuin pahan päivän varalle, mikä on niin kuin edelleen ollut niin kuin, niin kuin iso summa, vaikka se on ehkä vähän kääntynytkin, tai se vähän elää, elää se niin kuin osuus, kuinka paljon ne kotitaloudet säästää, mutta, mutta sitten sen kannustimen luominen, niin käytännössä aika monen niin länsimaisen taloustieteilijän mukaan sitten edellyttää sitä, että sitä turvaverkkoa sitten lisättäisiin siellä, että, että tuotaisiin enemmän sosialismia sitten sit mm. Kiinaan. Niin, minkälainen tämä kiinalainen sosialismin remix sitten on? M niin, tässä on mä sitä... Mä en tiedä, tuon... Kelle, mä osoitan nämä mm, niin. se, saat, kuka tahansa saattaa kiinni. T Tässähän on, on jonkun verran kuvattu, että tota, Kyllä vähän olette joo, kyllä. Mutta siis, mut tulee vain se, että ö, niin moni elementti ei yhtään muistuta sitä, mitä, mitä, me tiedetään sosialismista. jokaisen puolueen ja varmaan jokaisen niin kun, ö, tota, huoltokiskan nimessä varmaan on kansan tai kansan bla bla bla. Tällä. nimen niin ei, niin ei välttämättä oikeasti, mutta nimellisesti siellä siis varmaan löytyy paljon tämmöistä niin sosiaalista retoriikkaa. Mutta mulle vielä tässä vaiheessa on epäselvää se, että mikä siellä oikeasti on sitä No siis se on epäselvää myös mulle edelleen tänäkin päivänä. Ja tuota, <laughs> ehkä se, tuo retoriikka oli ehkä se avain, avain tässä, että, että, se tuntuu, ja Xi kautta, kaudellahan tämä niin termin käyttö ja niin tämmöinen sosialistinen retoriikka on, on noussut, noussut suorastaan. Karl Marx on nostettu tota, uudelleen, uudelleen hänestä yritti luoda tämmöistä niin nuorison, nuorison pop-idolia jossain määrin, ja, ja, ja niin Sosiaalista pöhinää paljon on, mutta niin kuin mitä se todellisuudessa pitää sisällään, niin, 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 niin ei, ei, ei se varmaan niin hirveän niin konkreettisia aspekteja pidä. että oon aina ajatellutkin, että se on enemmän tämmöinen, tämmöinen retorinen väline, jolla pystytään, pystytään esittämään lähinnä Kiinan kansalle. Ei se ketään muuta varmaan edes hirveän kiinnosta, että, että meillä on erilainen järjestelmä, se on sosiaalistinen, länsimailla heidän järjestelmänsä ja tässä on suuri ero. Ja me emme voi mennä tuohon lännen suuntaan, koska sosiaalistinen järjestelmä on, on vaan niin kuin parempi ja ennen kaikkea Kiinaa sopivampi, soveltuvampi. Ja me kommunistinen puolue on ainut, joka pystyy sitä, sitä niin kuin eteenpäin viemään. Ja tällä tavalla pyritään sitten niin kuin rakentamaan kommunistin puolueelle ikään kuin uskottavuutta ja legitimiteettiä siitä, että he tietävät, mitä he tekevät ja että heillä on joku suunnitelma siitä, mihin suuntaan tätä maata viedään, mutta niin, niin ei heillä välttämättä itselläkään sitä niin kuin tarkkaa tiekarttaa on mielessään niin se on enemmän kuitenkin kuin niinku sosiaalisen kohesion väline just luoda niinku retorisilla keinoilla ja, ja tietenkin niinku toistaa niitä toisaalta – Xi Jinpingin retoriikassa näkyy se, että on niitä maolaisten, tuota niinku iskulauseiden tai sen tyyppisten niinku palopuheiden paluuta, retori, retoriikan paluuta, mutta toisaalta sitten niin poliittisessa retoriikassa ehkä yleisemminkin näkyy sit se että niinku Niinku, kiinalaisen aatehistorian korostaminen, että, et sitten niinku, tietyllä tavalla niin kuin puheenparret, iskulauseet paketoidaan sitten sellaiseksi niinku, kiinalaisen filosofian niin kuin puheenparsien muotoon niin nelimerkkisiksi niinku, lauseiksi, ää, vähän niin kuin klassisen kiinalaisen runouden saralla, et, et, vertauskuvallisesti, et jos niin kuin, tota, kotimainen populistijohtaja no, droppaisi jonkun kalevalla tuota, niin kuin, tuota, Kalevala riimin sitten keskellä mm. sitä puhettaan tai näin edespäin. Mutta Kiinassa se on ihan niin kuin, legitiimiä, koska, tuota, se niin merkitys sillä niin kuin, 2000 3000 vuotisen niin kuin, yhtenäiskulttuurin niin kuin, korostamisella on suuri. Joo mm. mm. Joo, semmoinen käsittely, että siellä fiilistellään omaa historiaa aivan törkeän paljon. Kyllä eri dynastioiden valtakausia ja huippuja. Erittäin tärkeitä. Kyllä, niitä, niitä, niitä fiilistellään ja sitä käytetään tietenkin paljon myös sen niin politiikan välineenä, että nyt esimerkiksi jos puhutaan vaikka tuosta niin Etelä-Kiinan merestä, niin sinänsä niin kuin, erinäisiäkin niin kuin, tuota, arkeologeja ja, ja, muita sitten niin kuin, hyödynnetään siinä, että, että tämä on niin kuin, ollut tämä niin kuin, Kiinan itselleen ähm, vaatima merialue on ollut jo niin kuin vuosituhansien takaa tämmöisenä niin merkittävänä, niin kiinalaisena merireittinä ja, ja tämän tällaista, että niin kuin arkeologiakin on niin merkittävä politiikan väline mm. tietyissä yhteyksissä. Mitsi, meillä on vieläkään hypätty Xi Jinpingin. Nämä muut aiheet on niin kiinnostavia. Mm. Kohta päästään itse henkilöön. Vielä tuosta. Täällä niin kuin länsimaissa, no Amerikka nyt on ihan poikkeuksellinen esimerkki maasta, joka niin kuin on rakentunut enemmän idealle kuin millekään yhdelle kulttuuriselle yhteiselle nimittäjälle tai niin saatika sitten etnisyydelle, mutta miten tämä näyttäytyy Kiinassa? Mihin tämmöinen niin kiinalainen kansankulttuuri ja se niin yhteys historiaan, mihin asioihin se kytkeytyy? Onko se etnisyys, onko se joku kulttuuri tai erilaiset kulttuurit tai kieli tai mitkä on ne tämmöiset? Koska minusta tuntuu, että Euroopassa nämä asiat on tosi, niin nämä on niin kun, vähän niin uudelleen määrittämässä näitä asioita, niin, niin minkälainen ää, meidän on ehkä vaikea intuitiivisesti ymmärtää, että miten se tämmöinen, nämä asiat näyttäytyy kiinni. Niin se on vähän sekoitus, koska tuota, siis sinänsä, että et, et niin kuin sinänsä niin kuin ateistisena niin kuin aatteena niin kuin vaikka kommunisti, kom, kommunismi ja tuota, se, että että niin kommunistinen puolue sinänsä kuitenkin hyödyntää niitä niin kuin kiinalaisia niin kuin, omia niin kulttuuriperinnettä, jotka on niin, niin syvällä. Siis sinänsä, että, että kyllähän se niin kuin, äm, tietynlainen niin kuin, siis konfutselaisuus on niin kuin, sellainen yksi osa sitä. Buddhalaiset temppelit ja paikat on tietenkin niin kuin osa sellaista niin kuin kansan, kansanperinnettä ja näin edespäin. Että, että kyllähän se niin kuin, on, on, on myös sellainen yksi osa niin sitä, mitä niin kuin Kiinassa niin kuin, äm, pidetään osana niin kuin, yhtenäiskulttuuria ja että ett et vaikka niin kuin ihmiset ei ole välttämättä niin erityisen hengellisiä, niin, niin sinänsä niin se on niinku osana tavakulttuuria kulttuuria käydä sitten kanssa niin kuin buddhalaisilla temppeleillä tai näin edespäin. Mutta sitten se, että että mitä niin muuta siihen niin nyky tasavaltalaiseen niin kuin kiinalaisuuteen kuuluu, niin se on aika semmoinen niinku, äh, mixed bag, sanoisin. Niin, se on varmaan siinä mielessä niinku ongelmallinen, että tämän, jos vedetään mutkia suureksi, niin perinteinen kiinalainen niin, mainitsit nämä dynastiat, niin nämä kesäisten dynastioiden aikaa, niin, niin, sinänsä kaikki tavallaan, ketkä sattui asumaan Kiinassa niin, ja omaksui nämä kiinalaisten tavat ja kirjoitusjärjestelmät, niin ne katsot, että ne, ne, on, kiinalaisen edustaa niin kiinalaisuutta tai kiinalaista sivilisaatiota tavalla tai toisella. Ei niin kuin tehty suurta pesäeroa välttämättä eri etnisyyksien välillä. Mutta sitten kun on, on länsimaisten, länsimaista niin tuoti, tuotitavarana tuoti saatu tämä kansallisvaltion idea, mm -hmm. että on on, on, valtio, jonka sisällä asuu yksi kansa, niin kiinalaista on joutunut tämän perinteisen niin kuin, sitten rutistamaan siihen on niin meikäläisen ajattelumalliin, minkä kansantasavalta teki silleen, että, että, he päättivät, että Kiina on monietninen ää, kansallisvaltio, jossa asuu, miten se tänä päivänä määritään, Kiinan kansa, joka on kuitenkin niin kuin, koostuu hankinlaista ja on 56 ää, tarkkaan tasan 56 ää, vähemmistökansaa, eri etnisyyttä, mm. jotka kuitenkin edustaa, kaikki ovat sitä samaa Just. Kiinan kansaa. Eli näin he yrittävät tämän, tämän niin kuin neliö nyt sitten ympyröidä, Ja, ja se nyt sitten niin kuin nähty, aiheuttaa paljon ongelmia, koska siellä on paljon kansallisuuksia. Uikurit ennen kaikkea, tiipitläiset, varmaan niin kuin mongolit, monet muutkin, jotka ääni ei ehkä samalla tavalla kuulu, jotka ei sitten kuitenkaan halua kuulla tähän, tähän Kiinan kansaan, mutta heiltä sitä kysytä, vaan heidät Heidät niin kuin integroidaan siihen järjestelmään enemmän tai vähemmän ankarin keinoin. Mutta se on sitten taas totta kai nyky, nykypäivänä niin hankala lähteä sitä, sitä rakennetta purkamaan ja palauttamaan sitä niin kuin aiempaa, kiinni niin maailman vämpää ja hyväksyvämpää ja tolerantimpaa tavallaan ajattelutapaa ja suhtautumista erilaisuuteen. Se ei ole kuitenkaan demokraattinen järjestelmä, jossa sitten saataisiin sitä ääntä, niin, ääntä erittäin hyvä vastaus mun mahtavaan kysymykseen. Tuota, no, Xi Jinping. Mikä, minkälainen kaveri hän on? Mistä, mistä lähdetään? Mistä asti lähdetään? <laughs> um, vitsit. Täytti just 70 ja tuota... Niin, hän on enää pitkä elämä. Joo, ja mun vaiherikka elämä siis kanssa, että hänen, hänen isänsä oli niinku siellä niinku maan, liepeillä äh, korkeita kommunistisen puolueen johtokaartia silloin kannalta alkuaikoina, jo, jolloin si, itse kanssa syntyi vuonna 1953. Ja tuota, siinä isä oli näitä niin vallankumousveteraaneja. No sitten joutui maan epäsuosioon ja perhe sitten niinku, laitettiin lätkimään sieltä, sieltä vallan ytimestä ja, ja tuota, sii itse kanssa niinku, sit joutui niinku, maaseudulle ja, ja niinku, koviin oloihin sitten siinä, siinä niinku, perhe ajoitettiin ja, ja, tälleen. Ja ehkä sellainen niin tietynlainenkin niin määrittävä, vähän niin keittiöpsykologisesti mä, niin luonnehdittuna sen niin kuin, määrittäviä tekijöitä niin hänen ajattelullaan on se, että kaiken, kaiken maailman tämän niin mitä kulttuurivallankumouksen aikana, aikana ja maan mielenliikkeiden oikkujen seurauksena tapahtui Kiinassa, niin se pitää nimenomaan välttää ja, ja ehkä se on niin kuin, yksi tämmöisiä keskeisiä tekijöitä siellä niin kurin, kurin ylläpitämisessä. Mutta sitten tuota, äm, pikkuhiljaa, kun tuota, tuota, Kiinassa olot vakautui maan ajan jälkeen ja, ja siikin pääsi sitten niin siihen hänen perheensä rehabilitoitiin, niin sitten mies meni, meni puolueeseen ja tuota, äm, työskenteli sitten eri maakunnissa, Fujianissa, Shanghain ympärillä, Zhejiangin maakunnassa ja sitten sit myöhemmin vielä Pekingissä puolueen korkeissa tehtävissä. Ja, ja tuota, sitä kautta niin kuin ihan niin kuin, kuten aiemmin todettua, niin harmaana virkamiehenä niin kuin työskenteli itsensä niin kuin ylös, ylös, eri, niin kuin, eri viroissa ja ja sitten sinne pikkuhiljaa vallan ytimeen nousia ja, ja 2007 ensin, ensin tuota, pysyvään seitsemän henkiseen komiteaan ja tuota, Um, niin kuin, ja sitten sit 2012 sitten itse niin pääsihteeriksi. Semmoinen niin kuin, lyhyt summa siitä niin kuin, urasta. No mitä hänestä niin kuin, sitten niin kuin, muuten tiedetään? No tuota, äm, äm, puoliso on, on, on tuota, kuuluisa kansan, kansanlaulaja ja ehkä niin silloin kun si oli vielä niin kuin, harmaa virkamies, niin hänen puolisoissa oli niin paljon, paljon, paljon kuuluisampi ihminen, ihminen kuin si itse ja tuota, sinänsä, että vaikka niin kuin, kiinalaista niin kuin, ä, kansan ylpeyttä ja siitä, että, että niin kuin hänen, hänen niin kuin, hän, kehottaa niin kuin kiinalaisia olemaan niin kuin ylpeitä, ja, ylpeitä omasta maastaan ja, ja tuota, tuota, niin kuin rakentamaan maataan eteenpäin, niin siitä huolimatta hän on toki niin lähettynyt vaikkapa tyttäriänsä Harvardin opiskelemaan ja tälle, että, että niin kuin, äm, niin kuin, ja, ja ilmeisen niin kuin varakas toki niin kuin on, on siinä, että, että tässä niin kuin vuosikymmentä saatossa on toki niin länsimaista mediat niin tutkineet tätä niin kuin hänen ja hänen perheensä niin kuin varallisuutta, kiinteistöomaisuutta ja näin edespäin. Niin kyllä sieltä tietenkin niin kuin myös palvelua löytyy. Hmm. Onko teillä mitään keittiöpsykologista selitystä sille, miksi mies, jonka perhettä, jota itseään on kohdeltu kaltoin saman puolueen toimesta, muuttuu niin lojaaliseksi sitä puoluetta kohtaan myöhemmin? etenkin nyt omalla tai presidenttiurallaan. Niin, mä en tiedä, oliko se kutikaista kulttuurivallankumouksen aikaan varsinkin puolue, joka ketään kohteli kaltoon. Puoluehan itse oli silloin myös tavallaan niin hyökkäyksen kohteena, että mä, mä, oon, mä oon hmm. katsoen, että puolue itsekin pitää puhdistaa ja silloin ei katsottu, että kuka on, kuka on niin kuin pitkälle meritoitunut puolueen jäsen, vaan, vaan punakaartit tuli ja, tuli ja tota, äh, hakija, kaikenlaisia ikäviä seurauksia sitä seurasi. Ja niin kun, jossa kulttuurivallankumouksen rankimpina aikoinahan niin kuin, tietyissä piirissä koko puolueapparaatti haluttiin niin räjähtää ja pistää tilalle jonkinlainen uusi vallankumouksellinen organisaatio. Eli puolueet itseään varmaan ei, ei, silloin tarvinnut syyttää. Ehkä se syyttävä sormi pitäisi jonnekin osoittaa, niin se olisi Maatse Tongman, en tiedä, näin, ei, ei välttämättä. Mutta ehkä sitten Mä oon, mä oon ympärillä tätä neljän koppla, mm. johon se syyttävä sormi kohdistetaan tänä päivänä virallisessa Kiinassa. Että tämä neljän kopla, ei Mao Zedong, vaan neljän koppla on, on niin kuin syypää näihin kulttuurivallankumouksen kauheuksiin ja, ja heitä tulee tässä syyttää. Ja ei niinkään kummasta puoluetta mm. välttämättä. Uskon, että kulttuurivallankumouksen on aivan hyvin voinut käydä läpi – ja silti niin kuin jatkaa sen jälkeen kuitenkin vielä kommunistisen puolueen kannattelijana. Hmm. Okay. Kiina oli jo suhteellisen varakas, ainakin vaurastuva maa silloin kun Xi Jinping astui valtaan. Mikä on sen vaurastumisen takana? No, varmaan ihan ison lähtökohtana se, että, että on ollut iso takamatka otettavana ja, ja pystytty niin sitten Dengin kaudella ottaa vapaammin markkinamekanismia käyttöön sit siinä, että, että on kopioitu tietenkin se, että on muodostettu sitä niin kuin teollista toimintaa ja elektroniikkateollisuuteen panostettu jo niin varassa vaiheessa ja, ja sitä, että, että niin kuin ryhdytty tietoisin valtio talouspoliittisiin pitäen sitten niin maailman tehtaaksi ja, ja hankittu sitä niin osaamista, kopioitu osaamista ää, pitkin matkaa 80-luvulta lähtien ja, ja tietenkin se, että, että silloin niin 2000-luvun niin 2000 luvulle tullessa, tullessa, on sitten niin saatu se, saatu se niin iso jalansija jo siinä niin valmistavassa teollisuudessa. Ei ehkä niin, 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 paljon sitä niin Omaa, omaa, patenttia tai omaa niin kuin, teknologista niin, kuin, niin kuin, innovaatiota vielä, vielä aikaiseksi, mutta kuitenkin se, että se on niin kuin, hyvä selkänä ja sitten ollut siinä. Ja, tuota, ja, ja se vienti on, on, tietenkin ollut se niin kuin, iso moottori siinä ja samaan aikaan sitten niin kuin, pystytty keräämään sitä niin kuin, valtion kassaa ja, ja, ja valtio myös niin kuin, sellaista puskuria, että kun tuli vaikka tuo iso iso finanssikriisi 2008 eteenpäin, niin Kiina selvisi siitä niin kuin aika hyvin, kun laittoi isoja infrahankkeita pystyyn ja, ja lait, niin pitämään sitten niin kuin, niin kuin pyörät pyörimässä maan sisäisesti. Mutta ehkä just se, että, että niin kuin, äm, sit varsinkin 2010-luvulla isot, isot niin tällaiset pitkän aikavälin suunnitelmat teollisessa politiikassa ja innovaatiopolitiikassa just niin kuin, siis hyvin, hyvin pitkän aikavälin niin panostukset aurinko, niin aurinkopaneeliteknologiaan, tekoälyn kehittämiseen, kaikenlaisen niin kuin, laskenta mikrosirujen kehittämiseen. Siinä ollaan vielä vähän niin kuin, takamatkalla, mutta, mutta, kuitenkin se, että matkapuhelimiin näin edespäin, niin, niin on ollut sen niin kuin, nousun takana. Yksi tekijä, mikä myös nykyään nostetaan sattuneista syystä usein esiin, on demografia. Eli, eli, kun Tong Xiaoping käynnisti nämä talousuudistukset silloin 70-luvun lopulla, niin Kiina oli niin kuin väestön huoltosuhteen näkökulmasta erinomaisessa tilanteessa. Äärimmäisen tota, yhden lapsen politiikka pistetään käyntiin hyvin vähän niin kuin lapsia hoidettavana, vähän vanhuksia sen sijaan niin kuin valtava, valtava niin kuin työvoimareservi, joka sitten otettiin, otettiin käyttöön – ja, ja, länsimaiset yritykset niin ennen kaikkea otti käyttöön. Mut, ja minkä nykyään nostetaan esiin tämä demografia on se, että nyt se niin tämä demografinen huippuhetki on ikään kuin päättymässä. Eli Kiina vanhenee, vanhenee nopeata vauhtia ja, ja tota, yhden lapsen politiikka on lakkautettu, mutta se, sen niin vaikutukset elää edelleen tänäkin päivänä. Ja, ja, se huoltosuhde on menossa nyt niin todella synkkään suuntaan, samankaltaisen suuntaan kuin mit, mitä niin länsimaissa on, on, jo mm. pidemmän aikaan painiskeltu niin nyt sitten se tavallaan aikaikkuna, jonka tämä, tämä niin demografinen tilanne tarjosi, niin on sitten sulkeutumassa. Ja mikä varmaan näkyy sitten monessa, monessakin mielessä viime, viime, aikoina Kiilan talousluvussa myös. Mm. Mm. paljon puhuttu, Te, tekin puhutte siitä omavaraisuudesta, mikä on ollut tota, tärkeä taloudellinen strategia. Kiinalle. Kuinka ovanvarainen Kiina oikeasti on versus riippuvainen muusta maailmasta tai maailmankaupasta? No siis sinänsä niin kuin enenevissä määrin. Se on omavarainen, mutta eihän se erityisen niin kuin vielä ole. Nyt on niin kuin isona, isona, tekijänä parhaillaan siis maan sisällä huoli ruokaomavaraisuudesta mm. ja siis Kiinassa ei kuitenkaan ole sitä niin kuin, äm, peltomaata tai viljelysmaata ihan niin kuin siis hyvin vuoristoinen ja siis sinänsä niin kuin on aavikoita ja näin edespäin, että sit niin osuus siitä pinta-alasta ei ole mikään niin kuin kovin suuri sitä niin kuin viljelysmaasta ja siksi esimerkiksi niin kuin Ukrainasta tai, tai niin kuin, no, niin kuin Brasi Brasiliasta. Brasiliasta tuotava, tuotava niin kuin vilja on, on tietenkin niin tärkeä, tärkeä osa sitä niin kuin Kiinan, Kiinan niin kuin ruuan saantia. Joten tuota, se, että, että siellä niin on parhaillaan siis iso – kampanja käynnissä siitä, että, että, että niin kuin, korostetaan sitä niin kuin, ihan Xi Jinpingin niin kuin, puheista lähtien. Siinä on, on vaikka niin kuin, yksi esimerkki, mutta sitten se, että, että niin kuin, jos puhutaan niin kuin, teknologiasta ja teollisuudesta, niin yhä enenevissä määrin siis sinänsä niin kuin, on kyetty siellä luomaan äm, mahdollisuudet siihen, että, että niin kuin, maa pystyy itse tuottamaan itse tarvitsemansa teknologian, äm, on se sitten sotilasteknologiaa, on se sitten, tuota, äm, on se sitten niin kuin ja saamaan sitten niin kuin vaikka kulttuurielektroniikan saralla sitten ulkomaat enemmän riippuvaiseksi sitten itsestään. Hmm. Mutta se niin kuin riippuu vähän, vähän siitä niin kuin sektorista, mitä, mitä tarkastellaan oman osalta. No, no, ruoan vielä niin kuin voisi tietenkin nostaa energian, eli, eli tota ja ottaa suuri harppauksia niinku vihreän siirtymän ja niin uusi uusiutuvan energian suhteen, mikä on hienoa. Mutta fossiilisillahan se maa edelleen pyörii val valtavilta osin ja tota, öljyn ja maakaasun suhteenhan se on täysin niinku riippuvainen tuonnista. Että, että siltä osin, niin Tällä hetkellä. Tietenkin niin varantoja niin siellä on mutta niin olemassa, mutta ei, niitä ei ole otettu käyttöön. Yep. Yes. Öm, mä katsoin joku Dokari, missä joku Kiinan entinen kiinalainen virkamies, varmaan joku PR, ja nykyään lännessä sanoi, että Kiina tulee 2050-luvulla olemaan kaksi kertaa isompi talous kuin jenkit. Öö, mitä te veikkaatte, niin kuin, näin niin semipitkän tähtäimen tulevaisuuden näkymät siitä, että kuinka iso taloudellinen mahti Kiina tulee olemaan? Se on, niin, tietenkin voi miettiä sitä, millä mittarilla se sitten on, että onko se niin kuin, sitten PKT per capita vai puhdas niin PKT ja näin edespäin. Mutta varmaan se niin kuin, iso kysymys sitten palautuu myös siihen, että, että miten tämä väestödemografia-ongelma ratkaistaan. Että, että just niin kuin Mattikin tuossa sanoi, että, että monessa paikassa toistetaan sitä näkemystä, että Kiina kasvaa vanhaksi ennen kuin on aidosti vauras ja, tuota, ja sen tuottavuuden parantaminen ja varsinkin sitten korkeamman tuottavuuden työpaikkojen luominen ympäri sitä Kiinan valtavaa maantieteellistä aluetta, eikä pelkästään niin rannikon suurkaupunkeihin, niin se on niin kuin iso, iso niin kuin keskeinen tekijä siinä, että se maa olisi niin kuin kokonaisvaltaisesti vaurassa. Hmm. Ja, ja, mä en niin usko näihin talousasioihin ottaa sen enempää kantaa, mutta olen huomannut, että ne, ne niin kuin ennusteet, joissa Kiina sanotaan menevän nyt ihan minä hetkenä hyvänsä niin kuin ensi vuonna tai pari vuoden päästä Yhdysvalloista ohi, niin ne on viime aikoina niin kuin ja on semmoisiakin ennusteita alkaa nousemaan, että itse asiassa ei välttämättä me koskaan hmm. niin kuin BKT per capita varsinkaan, mutta siis edes siinä niin kuin, absoluuttisessa määrässä Yhdysvaltojen ohi. Nythän olet myös puhumaan siitä, että kuinka paljon tästä kasvuihmeestä sitten perustui semmoisiin niin kertaluontoisiin vaikkapa infrastruktuurin investointeihin ja tämän tyyppisiin asioihin. Niin, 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 tulee olemaan valtava talousmahti kaikissa mahdollisissa sanan merkityksissä, mutta tota, milloin menee yhdysvaltoihin, niin, niin, aika moni on alkanut nyt viime aikoina ihan niin pohtimaan, että no ei, ei, ei välttämättä mm. niin ainakaan lähitulevaisuudessa. Niin mm. Niin jos rakentaa vaan taloja, hän niin tuota oikein mm. Rautate, rautateitä ja moottoriteitä ja taloja ja mm. lentokenttiä. Niitä alkaa olemaan, niin se alkaa saturoitumaan se tilanne, kuinka paljon sä voit rakentaa, rakentaa tota, tämmöistä huippunopeita rautatietä. Mm. Okei, okay, hypätään yhteen asiaan, mikä on ehkä yksi kiinnostavimmista asioista modernissa Kiinassa. Se on tämä valvontakoneisto ja kiinalainen totalitarismi. Ja miten ne on miten on valistaneet tätä teknologian sen muodostamiseen. mä öö, en oikein tiedä, ihan vapaa sana, jos te haluatte kuvailla vähän sitä, että minkälainen tota, valvontakoneisto siellä on. Mulla on sitten vähän spesifimpiä kysymyksiä siitä sen jälkeen, mutta ihan vaan siis, että minkälaisen, mikä, ehkä, mikä sen ideologinen tausta on ja miten se toimii kuinka, kuinka tehokas se on valvomaan ihmisiä? Niin, ehkä niin lyhyellä summauksena niin onhan se siis niin kuin, esimerkiksi turvakameroissa ja, ja kasvojen tunnistusteknologian niin kuin myötä ja näissä päätä. on se val, valtava. Mutta ainahan sen niin takana on myös niin kuin ihminen tyypillisesti, että se tämän niin kuin, äm, tekoäly, tekoälyä luodaan ja varmasti niin kuin, siis asiat kehittyy hirve, hirveätä vauhtia siellä. Mutta mut se, että et, niin kuin, valvontaa tapahtuu hyvin paljon – Kameroita on, on valtava, valtava määrä niin varsinkin suurkaupungeissa, mutta, mutta, mutta että, niin kuin, niiden lisäksi on, on vielä vähän niin kuin, oma keskinäisvalvonnan ja ehkä niin kuin, keskinäisen kurinpidon kulttuuri sitten niinku tietyissä yhteisöissä, mutta mut ehkä semmoinen niinku isoimmat niinku dystopiset niinku kuvitelmat, jos vaikka niinku just sosiaalinen pisteytysjärjestelmä ja sen sellainen on niinku länsimaissa herättänyt niinku tosi paljon tällaista niinku mielenkiintoa ja kuohuntaa ja valvoa tyyppistä järjestelmää, niin tuota, ehkä pahimmat niinku skenaariot siitä eivät ainakaan vielä ole siis niinku todellisia ja ehkä siinä on niinku nimenomaan mielikuvitus on niin liikaa valtaa, koska, koska siis niin kuin tähän ehkä niinku summa, summaten se, että, että siellä takana on aina, aina sinänsä niin ihminen ja se kiinalainen byrokratiakaan ei ole aina hirveän niinku tehokas. Hmm. Kyllä siis se, niin kuin, että, että, se on niin kuin, jos pahaa teet ja, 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 rikkeitä teet, niin se niin todennäköisesti se tallentuu johonkin kameralle kyllä sitten Kiinassa, Kiinassa ollessasi mutta, mutta ehkä niin kuin se, että et, et niin kuin, mitä, mitä, mitä siihen niin kuin kone, koneälyn tai tekoälyn tai kasvojen tunnistuksen niin keittämiseen niin tulee, niin, niin se on vielä, vielä niin kuin työn alla. Se on valtava maa ja semmoinen niin kuin täysin, täysin niin kuin totalitaarinen or- orvelilainen masina on tietysti hankala saada nopeasti pystyyn, mutta tietysti jotain osviittaa voidaan saada siitä, mitä tapahtuu Xinjiangissa tällä hetkellä. Mm. Ää, että siellä se, ja varmaan tiipetisi myös, tästä puhutaan vähemmän, mutta niin kuin Xinjiang on se, mistä, mistä tota, Uigurin, yeah. nimenomaan Uigurin autonomi, niin autonominen alue, jossa tosiaan Uigurivähemmistö on, on periaatteessa enemmistö, enemmistönä. Niin siellähän tavallaan jonkinlainen prototyyppi tämmöistä niin orvelilaista järjestelmistä on, on kyllä, ehdottomasti pystyssä, että siellä se valvonta on lyhyesti sanottuna maksimaalista, että, et ihmisten niin biometrinen data on kerätty, kerätty pankkeihin, kaikki niinku sil, silmäverkkokalvot ja, ja, kasvot totta kai. Ää, ihmisten liikkeitä valvotaan, niin kuin, checkpoint- ja tarkastuspisteitä voi olla joka paikassa, jossa pyydetään, että näytäpä tota ID kautta samalla, mitä sun kännykässä on, onko tällä jotain tota, hazardia, viestittelyä, kenties harrastettu, onko appeja, jotka ei ole kiinalaistyyppisen sosiaalisen mukaisia. Sitten siellähän on myös pilotoitu kanssa ihan tämmöistä järjestelmää, jossa en tiedä, onko Minority Report elokuva tuttu, jossa oh. pitää rikokset ennakoimaan. ennakoimaan Oikeasti? No siis siellä on tämmöinen järjestelmä, jo, siis seurata dataa ihmisistä niiden liikkeistä, Esimerkiksi autoissa, ei välttämättä varmaan kaikki joukkueen autoissa, mutta jossakin voi olla siis GPS-trackerit ja jotka näitä checkpointtien kautta pystytään ihmisten liikkeitä tarkkailemaan, niin siinä on niin pilotoutu tämmöistä – tästä oli tämä tota Human Rights mm. Watchin raportti jotakin vuosi sitten – tämmöistä järjestelmää, jossa niin kuin tekoälyn avulla pyritään niin kuin seuraamaan – ihmisten liikkeitä ja, ja sitten niin kuin hälyttämään, mikäli joku, joku yksilö käyttäytyy jo jotenkin poikkeuksellisella tavalla tai niin valvontakoneiston näkökulmasta – arveluttavalla tavalla ja pyritään sitten niin kun, ottamaan ehkä tarkemmin seurantaan tai voidaan Xinjiangin tapauksessa varmaan ihan ilmaisen kummempia, kummempia perusteluja niin viedä sitten tota, tämmöiselle uudelleenkouluttamisleirille. Eli, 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 siellä, siellä kyllä niin kun, tässä suhteessa pöhisee parhaillaan ja jos, jos niin kun, sen, sen kaltaisen nyt jossain vaiheessa äh, Haluaisitte lähteä laajentamaan laajemmalle Kiinaan, sen varmaan tarkoituksen muka, mukaista, mutta niin kun, semmoisia best practices-tyyppisiä niin autoritaarisen hallinnon best practices tyyppisiä ratkaisuja siellä, siellä nyt eksperimentoidaan ja, ja voidaan sitten varmaan niin pehmennetyssä muodossa myös laimin Kiinaa, Kiinaa toteuttaa. Ja siinä tekoäly myös on tosiaan ilmeisesti niin mm. keskeisessä roolissa. Et just tällaisia alueellisia kokeiluja ja tietenkin jonkin verran sitten korona-aikaan tätä tai otettiinkin tietenkin tiukkaa valvontaa korona-aikaan käyttöön, mutta se, että se järjestelmä esimerkiksi valvontakoneistosta ei ole mitenkään yhdenmukainen myöskään niin Kiinaa, että se – me voidaan voi sitä Xinjiangin niin sinänsä kunnon kun kuvastua, niin ei, ei, se ei tullakaan koske koko Kiinaa missä nimessä, mutta, mutta siellä se on ilmeisen, ilmeisen tota, voimissaan. Ja yes, tuossa oli paljon, josta haluan kysyä. Eka sosiaalinen pisteytysjärjestelmä, niin murataan ehkä vähän se myyttejä tässä. Mitä, mikä se on nykyään ja mikä se ei ole? No just niin kuin, ajantasaisinta tietoa, tietoa mulla, mulla, ei ole, mutta siis se, että, että niin kuin, äm, se ei ole esimerkiksi niin kuin yhdenmukainen koko maan niin kuin sisältävä, niin kuin kattava järjestelmä. Eri kaupungissa saattaa olla erilaisia äm, asioita äm, ja, ja, se on niin kuin ehkä enemmän kuitenkin sit, niin kuin verrattavissa johonkin niin kuin, täkäläisen luottotietojärjestelmään tai johonkin, johonkin sellaiseen, mutta ei se ihan niin kuin siihenkään niin kuin suoraan ole. Kyllä se niin kuin joissain kaupungeissa esimerkiksi, tai niin rikokset esimerkiksi niin kuin laittaa merkintä, mutta ei esimerkiksi sellainen, niin kuin, että pelaatko tieto, tietokonepelejä tai tuota, jotain niin kuin tällaista niin kuin muuta, tällaista niin kuin epä, epäsopivaa Kiinalla kommunistisen puolueen ideologian vastaista käytöstä, niin ei, ei niin kuin rekisteröidä ymmärtääkseni. Ja se, että, että niin kuin, en, eniten niin kuin sillä on niin kuin pyritty takaamaan sellaista niin kuin tietynlaista niin kuin luottamusta ihmisillä ehkä toisiinsa, joka on siis niin kuin puuttunut, koska, koska niin kuin, äh, äh, se ehkä niin kuin historiallinen taakka on ehkä ollut niin kuin hirveän vahva ja näin edespäin. Se, että se, että se olisi niin joku semmoinen äh, Black Mirror-tyyppinen järjestelmä, niin se on aika kaukana totuudesta. Niin, siis se nimenomaan se yksi jakso, jossa sulla on 4,3 tähteä sitten. Kyllä. Joku tyyppi voi vaan ei dropata sulle yhden tähden ja sitten sun keskerva pienenä ei ole semmoista. Siis ei ole varmaan missään kaupungissa käynnissä. ei. Minkä, ei, joo. Okei. Okay. Mutta toi... tähän, tähän ehkä niin kuin täydennykseen, tosiaan. just, kun Matti antoi hyvän kirjavinkin tuossa jaksoa niin kuin, tai tässä aiemmin tässä keskustelussa, niin, niin tuota, toimittajien Josh Chin ja Laisa Lin kirjoittama Surveillance State-niminen kirja, niin se on kyllä siis todella hyvä luettava ihan koko niin tän tämän, Kiinan valvontakoneiston osalta sekä niin kuin, muutta, uh, murtaa myyttejä, että, että sitten niin kertoo tarkemmin just vaikka tästä niin Xinjiangin tilanteesta. Xinjiangista itse asiassa oli sitten tämä tota, totaalinen poliisin Kirjoittaja oli joku, Geoffrey joku. Joffrey se on käynyt suomeksi kanssa, joo. joo. Okay. Mitä muuta siihen Xinjiangin on liittyy, paitsi se biometrinen data ja varmaan kameroita ympäriinsä? Naapurusta valvonnasta on sitten puhuttu myös tosi paljon. Ja sellainen tukarikulttuuri. Niin kuin tukarikulttuuri ja sellainen niin Song-dynastian ajalta jo niin kuin tuohden vuoden takaa peri, niin kuin otettu käyttöön sellainen – tai sieltä niin kuin, ehkä inspiraatiossa saanut tämmöinen niin kuin kymmenen perheen tai kymmenen kotitalouden niin kuin keskinäinen valvonta ja kurinpitojärjestelmät, jos niin kuin sillä yksi tekee rikkeen, niin kaikki kymmenen on niistä vastuussa ja, ja tälleen, että, että, sitä niin kuin kurinpitoa on, on niin kuin moni tavoin tiukennettu siellä. Hmm. Ja se, sehän ulottuu myös niin kuin ulkomaille aina suomen saakka, että, että, meilläkin on, on ainakin Helsingin Sanomissa. Ja, ja Ylekin on haastellut tätä Harri Uiguria, joka on, on, onnistunut sieltä Xinjiangista pakenemaan Suomeen nyt sitten. Ja tota, haastattelussa on kuvaillut sitä, kuinka häntä niin kuin Kiinan turvallisuusviranomaista eri tavoin häiritsee ja ahdistelee täällä Suomessakin. Ja, ja, myös sitä, että hän ei oikeastaan voi eikä ole turvallista pitää yhteyttä Xinjiangissa oleviin sukulaisiin, koska... koska tota, he ovat siellä vähän niin kuin kommunistipuolueen turvallisuusmasinan panttivankeena, että heitä voidaan sitten rankaista hänen, hänen liikkeestään. Niin, niin tota, joo, se valvontakoneisto jossain määrin ulottuu ihan tänne, tänne niin kuin pitkälle ulkopuolelle myös. Mm. Ja pakolais, niin, myös. sosiaalisen median sovelluksiin sitten kanssa, niin tileihin ja sinänsä niin kuin, se on vähän niin kuin sanaton sopimus tällaisten kiinalaisten sosiaalisen median palveluiden. WeChat on tällainen niin kuin WhatsApp, mutta toisaalta myös monen, monen, WhatsApp ja Mobile Pay ja taksisovellus ja paljon tällaista yhdessä, mutta että et niin kuin käytetään erityisesti tietenkin niin kuin kansalaisten kesken viestittelyyn ja sopimus on vähän niin kuin teknologiafirmojen ja, ja komission puolueen välillä se, että, että jos toimit Kiinassa, niin sitten annat myös oikeuden sensuroida sun sisältöä ja, ja tietenkin tämä niin kuin Xinjiangissa olevien ja, ja, ylipäätään niin Kiinan ulkopuolellakin olevien uiguurien ja, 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 WhatsApp, niin WeChat-tilien seuranta on tietenkin vähän intensiivisempää. Mitä me tiedetään näistä uudelleen koulutusleireistä, joita Xinjiangissa on, jota, jo, joita näitä joihin näitä uiguureita lähetetään? Itse asiassa niin nykytila on hirveän vaikea ollut ollut, ja itse niin kuin kirjan, kirjaankin varten, kun sitä tutkimusta tein, niin, niin aika vaikea ollut saada sitä tietoa, koska, koska tuota, sinnehän ei varsinkaan niin kuin koronan jälkeen ole niin hirveän helpolla päässyt ja jotain niin kuin satelliittikuvista on voinut niin kuin saada, saada pääteltyä, mutta tuota, niitä alkoi niin kuin, niin kuin syntyä sinne pystyyn 2017 lähtien suurin piirtein. Mä itse kävin kävin Xinjiangissa 2016 ja tietenkin siellä oli jo niin tuota, niin varsin näkyvä se turvallisuuskoneisto ja oli siis niin sotilaita kaduilla ylläpitämässä kuria ja pelotetta, niin, niin länsimainen turistikin, toimittajataustainen turisti pystyi kyllä hyvin niin matkustaa sinne vaikka niinku niin kyliin ja yöpymään tällaisten niinku tuota, perinnemajoitusten perinne, luona ja, ja näin edespäin. Mutta selvästi se 2017 alkoi kiristyä ja sitten alkoi tulla näitä raportteja, että, on kadonnut ihmisiä, laitettu leirejä pystyyn, satelliittikuvista pystyi niitä havainnoimaan ja tuli näitä kuvia sitten siitä, että ihmisiä on teilitty sinne kieltämään islamin uskoja, ja tuota, ähm, ehkä kertomaan niin, kuin, niin kuin tai ilmiantamaan sukulaisiaan tai, tai näin edespäin. Ja sitä niin kuin Iso, iso määrä ihmisiä sinne niin leireille eri, eri niin kuin lähteiden mukaan oli ja on suljettu vuosien saatossa, mutta se, että, että missä jamassa se niin kuin koneisto on siellä vuonna 2023, niin siitä on ollut aika niin kuin vaikea saada mitään niin kuin raportteja. Niin, niin vähintään niin kuin miljoonasta ihmisestä on puhuttu, että ketä näillä leirillä olisi. Kiina pitkään systemaattisesti, no ensinnäkään ei maininnut, että tämmöisiä on olemassakaan, mutta sitten varmaan kun niin me kansainvälisen median tavallaan ää, paine alkoi kasvaa riittävissä määrin, niin joskus ennen 2020 lukua, niin he sitten alkoivat tulla ulos, ulos niin kuin julkisuuteen tämän ilmiön kanssa ja kutsuvat niitä tosiaan uudelleenkoulutusleireiksi, koulutusleireiksi, jossa mm. tota, opiskellaan me, me, niin ammattia ja, ja, mitä, mitä kaikki nyt olikaan yhteiskunnassa pärjäämiseen liittyviä niin Tai en enää muista, miten he, se freimasivat, mutta mut niin niinku se tässä valossa. Ja, ja sittenhän sinne on, on myös tiettyjä delegaatioita toistuvasti kutsuttu. kutsuttu. Viimeisen perin taas olla, niin Arabiliiton delegaatio, oliko tänä vuonna jopa, joka kävi, ja tota, siellä pyrimässä ja tutustumassa näille leireille että ongelmaa, että täällä, täällä suhtaudutaan suhtaudutaan tota tähän. Täällä ei, täällä ei ole niin kuin, ei, nämä väitteet ei pidä paikkansa täällä. täällä tota, ismen, wow. Ismen uskoa sorrettaisiin millään tavalla, että okay. good job Kiina, periaatteessa se oli se viesti. Wow. Okei. Okay. Um, tota, mitä muuta Tota, minkälainen Vaihtoehto tämä järjestelmä on suhteessa semmoiseen liberaalimpaan, länsimaisempaan sananvapauteen perustuvaan systeemiin. Josta, siis mä, jos mä olisin kiinalainen virkamies ja mä haluaisin selittää mun kansalle, että miksi tämä on tosi hyvä idea, niin mä laittaisin WeChatin videoita Skid Rowsta Los Angelesissa ja ammuskeluista ja eurooppalaisista ryöstöistä ja kaiken näköistä väkivallasta ja sanoisin, että tällaisessa maailmassa nämä elää. Mut meillä on tämmöinen systeemi, joka ne selittää, että tämä on tosi totalitarismia, mutta meidän tämä sosiaalinen pisteytysjärjestelmä, se kehottaa sinua lenkkeilemään ja että kehottaa sua lukemaan kirjoja ja kehottaa sinua olematta tekemään rikoksia, mitä sun ei muutenkaan pitäisi tehdä, niin, niin kuinka niin kuin Osaat lukea selvästi kiinnollisen propagandakoneiston ajatuksia, koska kuitenkin näin. näin. tässä kuvattu aika hyvin toi esimerkiksi Global Timesin päätoimittaja, tai entisen päätoimittaja Hu Twitter-käyttäytyminen käytännössä ja niin, paras... susisoturidiplomaatit, jotka mm, niin kuin joo, sitten... Mm. Tämä on se paras argumentti, minkä mä keksisin tolle. Öö, ja, mutta kuinka vakuuttava argumentti tämä on? Ja sitten ehkä jatkokysymyksenä siihen, ei tarvitse kiirehtiä senkaan, että miten sitten meidän, meidän lännessä? Että niin kuin, niin kuin, luetteko, te, että tuo argumentti voi olla jossain vaiheessa vakuuttava meillekin? No varmaan se niin kuin isoin äh, argumentti on aina ollut kommunistisen... Puolueen olemassa olevan varsinkin maun jälkeisen ajan myötä se, että, että kunhan vaurastutaan, kunhan kansa vaurastuu ja, ja ihmisten kukkarossa se näkyy ja keskiluokkaan, keskiluokkaiseen unelmaan pääsee yhä suurempi osa kiinalaisista, niin se homma toimii. Ja tuota, niin kuin turvallisuushan ei toki just ole ongelma. Tuota, korruptio on sitä on tässä kymmenen vuotta pyritty kitkemään. Mutta edelleen niin kuin isoin osa sitä niin kuin yhteiskuntasopimusta puolueen ja kansan välillä on se, että, että kukkarossa näkyy vuosi vuodelta, niin kuin paremmin se, että, että, meillä on tämä yksi taho, joka määrää. Juur, Juuri, näin, näin kommunistinen puolue on niin aika systemaattisesti pyrkinyt argumentoimaan, että, että kun annatte meidän olla vallassa, niin okei, sillä on oma hintansa, ettei ette pääse valitsemaan niin teidän, teidän tota, johtajia, ettei ehkä pääse lukemaan jotain New York Timesia. Ää... Mutta aika harvasti kuitenkaan varmaan meniskään lukemaan mitään New York Timesia. Nimenomaan, nimenomaan. Tai, tai menemään Twitteriin tai Facebookiin. Sen, aivan, mutta sen sijaan tota, niin kuin teidän niin kuin reaaliansiot kasvaa vuosi vuodelta, tulevaisuus näyttää aina vain kirkkaammalta ja kirkkaammalta. Niin näinhän Kiinan tutkimuksessa on asia nähty, että on voimassa tämmöinen niin kuin kirjoittamaton yhteiskuntasopimus puolueen kansan välillä, että puoluehoitopolitiikan kanssa saa vaurastua ja heillä on niin kuin, suhteellisen kuitenkin äh, suhteellinen niin omassa niin kuin, henkilökohtaisessa elämässään. Voit matkustaa ulkomaille ja perustaa yrityksiä ja, ja harrastaa kaikenlaista, miten ei kuitenkaan niin kuin maan aikaan. aikaan pystytty, pystytty harrastamaan, silloin, silloin, se niin puolue ja järjestelmä tunkeutuu paljon paljon niin pistävämmin ihmisten yksityiselämään ja, ja henkilökohtaisiin valintoihin. Mutta Tong shoppingin aikana seuraavat 30 vuotta, vielä Xi Jinpingin aikakaudellakin, niin tämmöinen yhteiskuntasopimus on sinänsä ollut voimassa. Mutta nyt se niin ehkä tuntuu, ja ehkä tuossa kirjassakin me argumentoida, että se, se yhteiskuntasopimus vähän niin kuin natisee liitoksissaan siinä mielessä, että tosiaan talouskasvu hidastuu. Ja, ja jo ennen kuin se on hidastunutkin, niin sen talouskasvunkin aiheuttamat ongelmat talouskasvu aiheuttaa myös, myös paljon ongelmia Kiinassa. Ja niin kuin sosiaalisia ongelmia ja tulojako on, on, hyvin niin räikellä tavalla eri, eriytynyt. Ja, ja sit loppujen lopuksi, vaikka se kasvu on hurjaa, on hurjaa, niin myös inflaatio on ollut hurjaa. Ja, ja niin kuin perheelle kuitenkin sitten, Ehkä se tuntuu oli jo, jo, joku aika sitten se, että sulla kuitenkin vähemmän ja vähemmän jää näppiin. Niin sulla ei ole varaa kasvattaa kahta lasta kiinalaisessa järjestelmässä. Ää, pitää miettiä niin kuin monia asioita nimenomaan pistää sukan varten tulevaisuuden varalta, niin tavallaan se kirkkaampi ja aina vain valoisampi tulevaisuus, mitä kommunistin puolueen lupas 80-luvulta lähtien, mikä silloin varmaan niin kuin näyttikin todelliselta, niin se tavallaan nyt ehkä on sitten no, tummia pilviä, ainakin kasautumassa. Mm, mm. Ja ehkä vielä täydennyksää toi niin ympäristökysymykset ja, ja niin vedenlaatu ja ilmanlaatu mm, erityisesti mm. nousi just viime vuosikymmenellä niin kuin isosti kommunistisen puolueen agendalle ihan vaan sen takia, että, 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 että siihen liittyvä keskustelu. Äm, eräs sellainen toimittaja teki äm, siis Kiinan CCTVn eli, eli kansallisen niin uutis... Tuota, Yleisradion toimittajat toimittajatekin niinku dokkarin tästä niinku tuota, niinku savusumusta ja sen vaikutuksesta ja niinku siis niinku kertoi niinku omasta perheestään ja näin edespäin se keräsi on valtavasti huomiota ja, ja varsinkin silloin 2015 eteenpäin sitten niinku nousi, nousi isosti niinku sit ympäristöasiat enemmän tän niinku puolueen agendalle Mutta se on niinku aina hirveitä tasapainottua sit siinä että et jos niinku laitetaan niitä niinku hiilivoimaloita tai, tai muuta tuota, niinku, Säppiin niin sitten sillä, tai kaivoksia säppiin, niin sillä on sitten iso merkitys niin kuin työllisyyteen ja kaikki tämä on niin kuin se, se, minkä kanssa puolue niin joutuu mm. makrokuvassa tasapainottelemaan. Mutta tietysti nimenomaan makrokuvassa ehkä sitten perustuu, että se järjestelmä on mennyt autoritaarisempaan ja, ja niin kuin kovempaan suuntaan. Sosiaalisesti retoriikkaan on alettu rummuttaa voimakkaammin, koska se perus niin kuin, yhtälö ei enää päde, jossa maailma muuttuu ainoa paremmaksi ja ihmiset vaan ainoa vaurastuu enemmän ja tulevaisuus vaan näyttää aivan kirkkaammalta, niin, niin komissiopuolueille, joka haluaa kuitenkin pitää valta-asemansa, niin ei sillä oikein jää muuta, muuta sitten niin vaihtoehtoa käteen kuin kiristää ruuvia ja, ja sitten sitä niin kuin sisäisen turvallisuuden koneistoa vahvistaa. Hmm. Samanlaistahan meillä on näkyvissä täällä, vaan meidän omassa kontekstissa ihmiset on tyytymättömämpiä tähän järjestelmään varmaan sen takia, että he tuntevat olevansa väliinputoajia ehkä kyse ei olekaan mistä yksittäisestä järjestelmästä sinänsä, vaan Itä, että nykyään on aika niin kuin suuria makrosyitä sille, miksi se ei mene niin hyvin enää. Mutta, eikö yksi syy nimenomaan, nythän tämä tota, kasvava autoritäärisyys Kiinassa on johtanut siihen, että nyt monet firmat, jotka aiemmin on sijoittanut paljon rahaa Kiinaan, on paljon, paljon epäileväisempiä siitä, että onko tämä hyvä paikka pitää rahat, pitää firmat, pitää toimistot, pitää tehtaat, koska me ei enää voida luottaa tähän tyyppiin. Mm. On se niin kuin kyllä he Suomessakin just ulkoministeriö ja Suomen Pankki pisti ulos, ulos raportin siitä niin kuin, tuota, ää, suomalaisten yritysten Kiinan riskeistä ja myös niin kuin, ajatuksista siitä, niin kuin, että millä, millaisilla tavoilla voitaisiin ainakin niin kuin, monipuolistaa sitä, sitä tuotantoketjua ja ehkä niin kuin, vähentää riippuvuutta sieltä, sieltä niin kuin Kiina, Kiinassa olevasta tuotannosta tai, tai muusta niin kuin, Kiinakytköksistä. Että, että ainakin siinä havaittiin, että, että, että niin kuin suomalaisten, suomalaisten yritysten Kiinan riskit ovat EU-keskitasoa. Ja, ja nyt tässä niin kuin ilmeisesti niin kuin tuoreimmat luvut vaikuttavat siltä, että ainakin jonkin verran on viime vuosien verrattuna vähentynyt Kiinan vienti sekä jenkkeihin että EU-alueelle. Että sitä niin kuin pientä irtikytkentää on jo niin kuin hivenen tapahtumassa, mutta on toi niin kuin siis iso asia tietenkin niin kuin suomalaistenkin firmojen agendalla. Hmm tietenkin myös nämä niin kuin turvallisuus. Tai että ainahan kymmenen, vuotta sitten niin kuin enemmän ja sitä aikaisemmin, niin aina se iso ongelma oli niin kuin materiaalioikeudet ja, ja, se, että, että jos sulla on niin kuin tuotantoa siellä, niin sitten kuka tietää, tuleeko siitä niin kuin tuota pirattiversiota heti jo niin kuin seuraavana päivänä, ellei jopa ennen sun tuotteella on seurausta. Hmm. Mut, mutta enemmän nyt on tietenkin kyse näistä niin kuin tuota geopoliittisista riskeistä, että sitten myös niin kuin sen niin tietoteknisistä turvallisuusriskeistä. Entä sitten Kiinan ulkopolitiikka ja asema maailmassa? Se on ollut yksi Xi Jinpingin suurimpia projekteja tämä, että tehdään Kiinasta vahva maailmassa taas, eikö vaan. Ja jollain tavalla nostetaan se vanhaan kunniaan tämmöisenä globaalina voimana. Niin miten se projekti on teidän mielestä onnistunut? Kiinahan on paljon näkyvämpi maailman tota, eri teattereissa tällä hetkellä ja onnistuu lähi solmimaan aika näyttävän Rauhansopimuksen sopimuksen tai ainakin näköisen sopimuksen Iranin ja Saudi-Arabian välillä ja nyt niillä on tämä BRICS-jengi, joka yrittää tehdä jotain, luoda jonkunnäköistä vaihtoehtoista järjestelmää tämmöisen läntisen sopimuspohjaisen maan viereen. viereen. Projeksi on käynnissä. Miten tämä homma teidän mukaan tai teidän mielestä etenee? Niin, aika makrokysymys taas, mutta kyllähän Sisi-Bengal-Kaula-Kiina on Toki tässä, oli merkkejä jo niin kuin kauden lopulla, että nyt Kiina on tota, päättynyt tulla, tulla, voimalla maailmaa ja, ja tota, näin poispäin. Mutta siis Xi Jinpingin kaudella se on ehdottomasti kiihtynyt nimenomaan, niin kuin sanoit, niin Kiinan, Kiinan, palauttaminen taas suureksi samanlaiseen suuruuteen kuin mitä se näiden keisarillisten dynastioiden aikaan edusti. Eli, eli, Kiinasta on tullut huomattavasti aktiivisempi toimija. Heti kun Xi Jinping tuli valtaan, niin hän käynnisti tämän silkkitiehankkeen, jolla, jolla on ryhdytty niin kuin hyvin tietoisesti ja niin kuin määrä, määrätietoisesti rakentamaan tämmöisiä niin kuin taloudellisia suhteita varsinkin kehittyvään maailmaan, mutta myös, myös, myös ihan niin kuin Eurooppaan saakka, että onko nyt niin kuin Italia ja Portugalia ja mitä kaikkea nyt Euroopassa on tähän hankkeeseen liittynyt. Italiassa on jo aikamoista backlashia sitten sitä kohtaa niin, ollut, mutta se. just, että, että tietenkin nämä satamahankkeet tuota, Kreikassa, tai no, satamaustot ja näin edespäin. Moottoriteitä äh, Unkarissa, Serbiassa. Juuri just näin. Niin se nyt on yksi esimerkki vaan siitä, että se oli aika niin mahtava, mahtava aloite ja se, se noterattiin kyllä maailmalla ja sen myötä niin on, on ehdottomasti Kiina kyllä jonkinlaista. Ei pelkästään sen myötä, mutta niin kuin ylipäätään tämän niin kuin taloudellisen laajentumisen ja aktiivisuuden myötä niin, niin Kiina on kyllä saanut, saanut tietynlaista vipuvartta kaikkialta etenkin kehittyvästä maailmasta, mutta myös niin kuin täältä kehittyvimmistäkin talouksista. Tässä nyt voidaan mainita juuri se äsken, äsken mainittu tämä Arabi, Arabiliiton maiden matka, matka Xinjiangin toteamaan, että täällä on kaikki mm. hyvin, niin, niin miksi ihmeessä näin tekisi, että sinulla sinusta taustalla jotain mm. hyvin vahvaa taloudellista intressiä. Tai sitten vaikka just tämä niin kuin YK on ihmisoikeusneuvostossa sit saatiin jäädytettyä ja, ja sitten lopulta niin kuin lähtöä siitä niin kuin, äh, Xinjiangin ähm, No, YK on ihmisoikeusvaltuutetun Michelle raportin, raportin, osalta, että, tuota, että, että koska Kiina on saanut niin hyvin sit jalansia ja, ja ystäviä sit sieltä niin kehittyvästä maailmasta, että, että Kiinahan niin kuin hyödyntää sit tätä niin kuin määräenemmistöä valtioista sitten niin kuin esimerkiksi YK instansseissa saadakseen sitten itselleen mieluisampia päätöksiä aikaan. Niin, niin että kyllähän ne niin aika onnistuneesti Kiina on rakentanut semmoista erilaista varjoyhteiskuntaa tämän meidän liberaalin sen järjestyksen rinnalle, että se, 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 on kuitenkin siinä mielessä kompleksinen tilanne, että saman aikaan Kiina on hyvinkin tiukasti linkittynyt myös tähän liberaalin järjestykseen ja omassa retoriikassaan myöskin kuvaa asia sillä tavalla, että halua tätä kaataa tätä järjestystä, niin kuin sen perusinstituutiota, YK ja ja, ja, ja Bretton Woods-instituutiota ja kaikkia näitä. Me ehkä halutaan muokata niitä suuntaan, joka on kehittyvälle maailmalle suotuisampi, mutta me ei haluta kumota sitä. Ja nimenomaan tämä niin kuin muokkausprosessi, joka se tapahtuu, tapahtuu, jatkuvasti öö, hyödyntämällä näitä taloudellisia linkkejä ennen kaikkea, niin, niin se on se, mitä on kyllä tapahtunut niin kuin aktiivisemmalla öö, tahdilla Xi kaudella. Ja samaan aikaan sitten vielä niin kuin ehkä sitten sen retoriikatasolla, niin Xi kaudella Kiina on hyvin aktiivisesti alkanut myös esittämään tämmöistä niin kuin omaa visiotaan maailmanpolitiikasta, että minkälainen maailmanjärjestelmä olisi, olisi niin kaikkien kannalta paras mahdollinen. Ja, ja esittänyt niin kuin va vahvemmin vaatimuksia, että tämä nykyinen kansainvälinen järjestys, erity, ennen kaikkea niin Yhdysvaltojen johtava asema, on syytä niin kuin kyseenalaistaa ja sitä järjestystä pitää ryhtyä muokkaamaan. ja Kiina on tarjonnut maailmalle vaihtoehdoksi tämän, tämän ihmiskunnan kohtalon yhteisön, jota Xi Jinping muistaa sitten joka, joka ikisessä kansainvälisessä poliittisessa tilaisuudessa ja jokaisella foorumilla mainostaa, että meillä on tämmöinen vaihtoehto, ketkä vaan haluaa, haluaa sitä lähteä rakentamaan meidän kanssa. Niin Mikä se on? No se, no, niin kuin kohdassa, niin ihmiskunnan kohtalon yhteisö on tämä nykyinen järjestys sinänsä, siis tämä peruskansainvälinen järjestys, jossa on, on tota yhdistyneet kansakunnat ja nämä just mainitut talousinstituutiot, maailmanpankit ja, ja muut, sen perusnormit, se, että on kansallisvaltioita, jotka kunnittaa toinen toista suvereniteettia, ei puutu toisten asioihin. Se on niin kuin, tämä kivijalka tässä kohtaloyhteisössä. Mutta suurvaltojen, ennen kaikkea niin kuin yhdysvaltojen asema siinä on, on pienennetty minimiin. Ne, yksikään suurvalta ei saa siis ikään kuin päälliköidä siinä ihmiskunnan kohtaloyhteisössä. Kaikki on tasa-arvoisia. Kiina ja Suomi on tasa-arvoisia tässä järjestyksessä. Ja yksikään valtio ei kanssa puuttua toisen valtion sisäisiin asioihin, eikä yksikään tämmöinen ideologia tai arvojärjestelmä ole vallitseva siinä järjestyksessä. nyt Kiinan argumentin mukaan tämä järjestelmä on vinksahtanut siinä mielessä, että Yhdysvaltojen ja Lännen tämä niin kuin liberaali, liberaali demokraattinen ideologia hallitsee ja sitä Yhdysvallat ja, ja pyrkii sitä niin kaikille levittämään. Ja Kiinan näkökulmasta tämä on väärin, että ihmiskunnan kohtalon yhteisössä itse kukin valtion pitäisi saada valita itse mm. se oma tavallaan poliittinen järjestelmänsä ja ja niin kuin arvo, arvojärjestyksensä ja ideologiansa, niin, niin se muodossa ihmiskunnan kohtalon yhteys on siis vähän niin kuin tämä järjestys, mutta siitä on karsittu kaikki tämä niin kuin liberalismi pois. Tai se saa olla siellä. Se saa olla Lännessä ja Euroopassa, Yhdysvalloissa, ihan kaikessa rauhassa. Siihen ei tarvitse puuttua, mutta Euroopan ja länsimaiden pitää lakata niin kuin esittämästä maailmaa sillä tavalla, että liberalismi on ainoa vaihtoehto kaikkien maiden ongelmiin. Hmm. Ja lakata niin kuin levittämästä ja saarnaamasta sitä, sitä maille, jotka sitä ei Kiinan näkökulmasta halua. Ja ehkä just niin kuin tasolla sit, niin kuin siinä nojaa myös vähän samalla tavalla kuin Kiinan taloudellinen nousu ihan nojas isojen lukujen lakiin, että, että hyvä demografinen tilanne ja paljon niin kuin takamatkaa otettavana ja, ja niin kuin pystyttiin nousemaan sillä, niillä voimavaroilla niin kuin lyhyessä ajassa hyvin paljon, niin samalla tavalla sitten maailmassa on se suuri piirtein 200 itsenäistä valtiota. Ja tuota, niin Kiina esittää sitten niin niistä enemmistölle tässä nimenomaan vaihtoehtoa, joka on sitten Matin kuvaamalla tavalla tollana, että, että niin kuin, äm, täällä niin Yhdysvaltojen johtama niinkuin länsimaiden määrällinen vähemmistö sitten levittää sitä liberalismia ja Kiina tuosta sitä niin kuin omaa vaihtoehtoaan. Ja, ja on sen niin se diplomatiassa myös niin kuin välillä myös menestyksekkäästi sitten saanut sitä niin jalansijaa just, just tota niin kuin sieltä kehittyvien maiden joukosta. Ja, ja siinä mielessä Kiina on, on myös niin kuin noudattanut sitä kohtalon yhteisön henkeä, että he ei sitä niin kuin omaa poliittista ideologiaansa kyllä sinänsä niin markkinoi Ne ei, ne ei niin tarjoa sosialismia Afrikan valtioiden tavallaan malliksi tai niin kuin jälj... ei suosittele ketään Afrikan valtiota jäljittelemään Kiinan poliittista järjestelmää tai ideologiaa, varmaan siitä syystä, koska ne itsekään niin kuin, oikein tiedä, mistä siinä on kyse, niin, niin siinä mielessä he eivät niin tarjoa mitään myöskään omaa ideologista ratkaisua mulle valtioille, vaan se, mitä he tarjoaa, on se, että päättäkää itse, jokainen valtio päättäkö itse omista niin kuin, mm. uh, poliittisista suuntautumiksistaan. Mä olin, tuota, mä olin kesäkuussa Kultaranta-keskusteluissa siellä presidentinlinnassa ja sieltä oli iso teema nimenomaan liittyen diplomatiaan. Olin nimenomaan jos kysymässä, että onko tämä siis sama maailma, sama maailmanjärjestys, mutta vähän nöyrempää diplomatiaa lännen suunnalta. Sillä on yllättävän iso merkitys, ainakin ammattilaisten mielestä. Joku diplomaatti sanoi siellä, että on tämmöinen niin sanonta jossain Afrikan maissa, että kun Kiina tulee tänne, me saamme sairaalan ja kun Eurooppa tulee tänne, me saamme moraalisaarnan. Ja et sinne, ei lähetetä, ähm, ähm, sinne ei lähetetä ikään kuin, tärkeisiinkin kokouksiin ei lähetetä usein yhtään tärkeitä dele delegaatioita tai semmoista niinku merkittävää delegaatiota. Et sinne har siellä niinku harvoin käy äh, ihmiset, joilla on mitään sanottavaa siitä, että miten tämä Euroopan maa X suhtautuu tähän ma Afrikan maahan X ja vastaavanlaisia juttuja. Mikä myös tämmöisestä eurooppalaisesta näkökulmasta on tavallaan haastavaa, koska mä puhun tästä, kenen kanssa mä puhun tästä, mutta otin esille tämän Ugandan homolain, joka on siis aivan karmea meidän näkökulmasta. Et, et jotenkin tämmöistä niin human rights näkökulmasta, niin miten tuosta ei mainita, jos me mm. tehdään yhteistyötä. Niin tämä on haaste niin selkeästi, joka tunnistetaan. Toinen öö, toinen tämä asia on okay. tietenkin se, mistä on puhuttu sitten niin kuin vuosien saatossa Kiinan, ja, Kiinan näiden niin ja tiehankkeiden osalta, että se on erityisen korruptuutetuissa valtioissa sitten niin kuin johtanut tällaiseen niin kuin ihan hukkainvestointeihin ja sen sellaisiin. Mm, no ei, niin kuin, ehkä karikoiden ilmastona tai hyvin karikoiden ilmastona, että no äm, ei niin kuin, Kiina sitäkään, niin kuin, Kiina myy sen, jos joku siellä on niin kuin, legitiimisti sitä ostamassa ja näin edespäin, mitä tahansa sitten niin ylimääräistä lentokenttää tai, tai tuota, muuta ollaankaan niin kuin, hankkimassa. Että et sinänsä niin kuin, ei moralisoida sitä niin kuin, tuota, – niin kuin, äh, äh, hankkijan omaa niin kuin, yhteiskuntaa, mutta ei myöskään niin kuin, sitten varsinaisesti ehkä niin kuin, katsota myöskään sitä, että, onko tässä nyt niin kuin, järkeä, jos se on niin kuin, mm. taho, joka sen hankinnan on hankkimassa. Niin ja, ja on se tavallaan ymmärrettävä, että, että tämmöinen kohtaloyhteisötyyppinen ratkaisu resonoi kehittyvässä maailmassa, tai sanotaan että ainakin niin kuin kehittyvien maailman eliittien keskuudessa, koska sieltä sä saat kuitenkin niin taloudellisia perkkejä ilman, ilman sitä moraalisaarnaa – ja ilman niin vaatimuksia, että sisäpoliittisesti täytyy tehdä jotain. Mutta sitten toisaalta se on yksinkertaistava – selitys siinä mielessä, että sisäpoliittisesti ja ulkopoliittisesti kuitenkin tehdään jotain, mm. kuten matkustetaan – Xinjiangiin toteamaan, että täällähän on kaikki hyvin. Mm. Et niin, niin, tavalla tavallaan toisella sitä Kiina kuitenkin ottaa – ottaa omansa ja kasvattaa, kasvattaa sitä vaikutusvaltaa näissä niinku kohtalon yhteisön kohdevaltiossa tai silkitien hankkeen kohdevaltiossa, että sekin on aika silleen liian yksinkertaistava Ja sinisilmäinen tulkinta, että Kiina ei niin mitään odottaisi vastapalveluksia näiltä, näiltä tota, kohdevaltioilta. Joo, tuon kohtalon, kohtalon, yhteiskunnan tai yhteisön öö, pitchi kuulostaa tarpeeksi ympäripyörältä, että on vaikea saada kiinni siitä, mitä toi konkreettisesti tarkoittaisi. onko se oikeasti sit käytännössä niin? Olisiko se, että se olisi käytännössä niin, että Kiina ja Suomi olisi ikään kuin tasavertaisia tässä maailmanjärjestyksessä Kiinan näkökulmasta? Ää, ei missään nimessä. Ää, siis tot... niin. puhe, ja, käytäntö erikseen, että totta kai jos, jos tämmöinen kohtalon yhteys saataisiin pystyyn, pystyyn niin, niin ja se on myöskin, Kiina ei tätä suoraan sanon, mutta, mutta, se on niin kuin implisiittisesti luettavissa kyllä läpi sekä toiminnasta että niin kuin heidän, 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 sanomisistaan, että Kiina olisi jonkinlainen vähän epämääräinen keskus tässä kohtalon yhteisössä, mm. jonka kanssa niin, kuin, niin suhteita kahdenvälisesti hoidettaisiin. Kyllä siinäkin niin isojen lukujen laki sitten määräisi aika vahvasti. Nimenomaan, ja, mutta siinä on mielestäni se, että se järjestys sinänsä niin muistuttaa aavemaisella tavalla sitä tapaa, miten nämä Kiinan keisarit dynastiat hoiti suhteita niin naapurikuningaskuntien ja, ja, heimojen kanssa. Eli järjestys oli sinänsä tämä perus, perusdynastioiden aikaan samankaltainen, että oli Kiina oli niin Itä-Aasian kansainvälisen järjestyksen, jos anakronistista käyttää tätä termiä, niin keskus. Ja, ja, kaikki naapuri, pienemmät valtiot, kuningaskunnat, heimot, mitä sen tolikaan eri aikoina, niin vaelsivat sitten, lähettivät edustustonsa Kiinan pääkaupunkiin ja tota, siellä vaihdettiin sitten lahjoja keskenään ja tämä niin kuin pienempi osapuoli sai käydä kauppaa keskusvaltion kanssa. Kiina antoi sitten heille ehkä yle ylevän tittelin, että ne olivat tämän tämän, ja tämän kaukaisen maan kuningas, joka äh, oli niin kuin sinänsä halpa, halpa hyödyke, mutta niin kuin arvokas tälle, tälle kohdemaan edustajalle, joka sitten sillä kohdemaassa pystyi sanoa, että taivaan, taivaan poika, Kiinan keisari on myöntänyt tämän tittelin – ja täten pystyi niinku oikeuttamaan niinku oman, oman valtansa sillä omassa kuningaskunnassaan. Ja, ja samassakin niinku järjestelmässä, niin ei silloin niitä Kiinan keisareita sinänsä edes kiinnostanut, mitä, mitä siellä tapahtuu sillä kaukana vuoden takana. Että, et, et, puhumattakaan, että mä sitten niinku levittämään sinne jotain kung fu, ideologiaa. Että, sinänsä se, mitä Kiina tekee tänä päivänä, niin muistuttaa hyvin paljon sitä, että tätä klassista tributtijärjestelmää, mikä, millä Kiina on suhteita aina oikeastaan hoitanut. Hmm. Että Ki Kiinal Kiinalta niin historiallisesti puuttui jo näiden keisarillisten dynastioiden aikaan niin semmoinen drive, että pitää lähteä tätä meidän filosofista järjestelmää minnekään levittämään. Et tulkaa tänne opiskelmaan, jos haluatte, kungfutsalaisuutta, buddhalaisuutta, whatever. Mutta sitä ei niin ien ja tämän tyyppisten toimijoiden kautta niin kuin levitetä muualle maailmaan. Hmm. Joo. Miten tähän kannattaisi suhtautua. Tai siis niin kuin, nyt he, täysin henkilökohtainen mielipide. Tämä juttu kuulostaa niin kuin, tarpeeksi epäilyttävältä, että se olisi niin kuin, varmaan aika paska idea <tos> meille <tos> tota, implementoida tämmöinen juttu. Mä en ainakaan haluaisi olla mukana siinä, mutta tota, ö, se ei myöskään tarkoita, etteikö mikään osa tota, pitchia olisi jollain tavalla totta. Tai että siinä olisi jotain semmoista niin kuin itsereflektion paikkaa ikään kuin siitä, että mihin suuntaan me maailmaa ollaan viemässä. No me, mä en minä henkilökohtaisesti en ole viemässä maailmaa mihinkään suuntaan, mutta sanotaan näin niin kuin läntisenä liberaalinen yhteisönä. Että siinä se ei ole niin kuin, jos ihmisellä on joku tunne, niin ihmisillä ihmisellä on se tunne jostain syystä aika usein. Niin, ähm, mitä teidän mielestä pitäisi ikään kuin tehdä? Miten, minulla kysymys. Miten kansainvälisen yhteisön tulisi teidän mielestä suhtautua Kiinan pyrmykseen, rakentaa itselleen globaalia vaikutusvaltaa ja vaikka muodostaa tämmöinen kansallinen ihmisten kohtalon yhteisö juttu? Politiikkasuosituksia siis, mm. <laughs> jos te haluatte antaa sellaisia. Niin, no, mä tiedän, ainakin ensi, ensimmäinen ajatus niin kun, on, on se niin katsoa sitä, mitä Kiina on jo yrittänyt tehdä, vaikka Euroopassakin sinänsä niin kun, muodostaa Itä-Euroopan maiden kanssa tällaista niin – se luku on vähän elänyt, että onko se 17 plus 1, 17 itä Euroopan maata plus 1, eli Kiina. Ja, tai tämän, tällaisia niin kuin yhteistyöfoorumeita, joissa niin kuin sitten äm, luodaan tietenkin, niin kuin sit, osa, jo, joista kuitenkin niin kuin osa ja iso osa on EU-maita. Ja, ja, tällaisia niin eri blokkeja ja pientä tämmöistä niin kuin hajota ja hallitse tyyppistä niin kuin, sinänsä arvoneutraalia, mutta kuitenkin niin kun ehkä joillekin vähän enemmän asioita tarjoavia palasia. Ja tuota, ää, se, että, että niin Suomessa voidaan niin ehkä ottaa oppia siitä, että, että, siitä, siitäkin yhteisöstä on kuitenkin sitten niin maat lähtenyt lätkimään ja, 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 monia muita. Ja se on ehkä vähän niin jäänytkin niin oman ar arvonsa nojaan sitten tässä jo viime vuosina. Toi niin semmoinen viime vuosikymmenen ilmiö, mitä, mitä Kiina yritti niin kuin, itä Euroopassa harjoittaa, mutta just se, että, että sinänsä, jos katsoo Suomenkin näkökulmaa, niin varmaan se niin kuin isoin niin kuin etu olisi se, että Eurooppa pystyisi yhtenäisesti sitten niin kuin, muodostamaan sitä linjaa niin kuin Kiinan suhteen ja olla semmoisena niin isompana rintamana talousalueena ja kauppasopimuksissa ja, ja niin kuin, viennissä ja tuon, tuonti, tuonnin mekanismeissa kuin se, että sitten niin kuin jokainen valtio olisi oma väestönsä kokoinen tai BKT-sä kokoinen niin kuin laiva ö, Valtamerellä, jossa kuitenkin sitten yksi laiva on selvästi hirveän paljon muita isompia. Niin tässä on se siis todella perustavanlaatuinen ongelma, minkä takia mä en tähän niin – kuin... Gordionissa niin ei mitään ratkaisua tällä kertaa ja se ongelma on se, että, että Kiinahan on kiva, niin kuin me puhuttiin, yhteiskunta on, on kiva ja siinä ja on paljon, paljon mahtavia ja hienoja asioita, mutta se komission puolue ei aina ole niin kiva. Mm -hmm. ja, mutta kuitenkin hallitsee sitä järjestelmää ja kaikki sen tarvittaessa pystyy niin kuin puuttumaan, puuttumaan kaikkien toimien tekemisiin. Niin <coughs> silloin siis kun ollaan tekemisissä NS Kiinan kanssa ja kun Kiina tekee meille jonkun pitchin vaikka eurooppalaisille, niin me aika pitkään oltiin vähän sinisilmäisiä ja ei niin kuin nähty sitä leninististä sitä perusydintä, mikä siellä niin kuin taustalla on. No nyt se on alettu havahtumaan, niin kuin Nikokin sanoi, tämä 17 plus 1, yksi mekanismi on, on kyllä lakanut olemasta ja, ja tota, investointi tämmöisiä, niin kuin, mikä tämä on, on, shielding, semmoinen screening, investment screening mekanismi on pistetty pystyyn, että mistä tämä raha tulee ja mihin se on menossa, Kiinan raha siis ja, uh, ilmiön on <coughs> havahduttu siihen, että Kiina, kiinalaiset toimijat, niillä saattaa olla, saattaa olla niin kuin muitakin päämääriä kuin miten ne siinä retoriikassa esittää. Nyt sitten tässä on taas se vaara, että voidaan mennä täysin ääripäähän, niin kuin ehkä Yhdysvalloissa jossain mä määrin, on mennyt. Että niin sanaa Kiina, Kiina itsessään niin välittömästi herättää niin kylmiä tuota, väreitä selkäpiissä ja sitten jos joku kiinalainen, niin sitten heti pitää väistämättä suhtautua epä, epäilyksen, hänen ja hänen toimintaansa, niin, niin Miten, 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 tässä niin asemoida Kiinan kanssa on kuitenkin tultava toimeen ja sen kanssa on tehtävä todennäköisesti kauppaa pitkään tulevaisuuteen. Ja, ja niin kuin, ei niitä taloudellisia kytköksiä voi eikä varmaan niin kuin, kannatakaan katkaista. Niin, mä en todellakaan tiedä, miten se niin hmm. mutta ehkä tämä sinisilmäisyyden ajan päättyminen ja hmm. niin kuin, silmien avautuminen sille niin kuin, järjestelmän perusluonteelle, niin se on hyvä alku, että voidaan ainakin niin tapaskohtaisesti miettiä, että onko tämä nyt sitä, miltä, miltä näyttää ja mitä luvataan, vaan kun se jotain muutakin sitten hmm. niin, ja ulottuvuuksia. Ehkä just se, mi mihin, me tuossa niin kirjassakin niinku lopputulemana tullaan, on se, että sitä niinku Kiinan pyrkimyksiä on ehkä niin siis tarkasteltava nimenomaan aika niinku realistisen ja, ja niinku Ki tark Kiinan pyrkimyksiä on tarkasteltava on realistisen linssin läpi ja Kiinaa niin ihan omana itsenään ja sellaisen niin kuin, vailla mitään niin kuin, just ruusun, ruusun, kuvia tai ehkä niin kuin, ylioptimismia ja, ja, tehdä niin kuin johtopäätökset sitten niin huolellisen analyysin kautta ilman ehkä niin kuin, liikaa toiveajattelua. ajattelua. Mm -hmm. Niin, kyllä. Jep. Se, em, em, mä oon ihan liian nuori sanomaan tämän millään uskottavuudella, mutta se historian, silloin kun jengi tajusi, että historia ei loppunutkaan kylmän sodan loppumiseen, niin ehkä me ei ole vielä sisäistetty oikein, mitä se tarkoittaa, että historia todellakaan ei ole loppunut. Maailmassa on kilpailevia poliittisia järjestelmiä ja nyt ne on, muodostaa jopa tasavertaisia vaihtoehtoja näin niin kuin ihan geopoliittisen vallan suhteessa. Ja se tuntuu aika oudolta. Mä voin kuvitella aika monelle ihmiselle, etenkin täällä länsimaissa, missä me ollaan totuttu vähän erilaiseen maailman aika kauan. Ehkä tämä on nyt uusi aikakausi sillä, että taso, mikä, siinä saattaa olla myös terveitä puolia, että me suhtaudutaan erilaisiin elämäntapoihin vähän neutraalimmin, eikä sinisilmäisesti tai optimistisesti. Ei optimistisesti tai pessimistisesti. No, niin, niin hyvin, siis hyvin summattu, koska se niin kuin, tietynlainen niin kuin, hirveä, määrä länsimaissa on koettu shokkeja tässä niin kuin viimeisen seitsemän vuoden aikana. Joten tuota, ehkä se, että, että samalla kun pikkuhiljaa on, on noussut tällainen niin myös selkeämpi niinku iso vastavoima, varsinkin taloudellisesti, mutta yhä enemmän se väärin myös diplomaattisesti ja poliittisesti länsimaiselle järjestykselle, niin, niin se on aika tämmöinen, niin kuin, mm, en, ehkä märkä rätti, mutta ainakin tämmöinen niinku kuin, tuota, mm. niin kuin, kylmä tuulahdus, sinä, niin joka, joka sitten niinku avaa, avaa silmät. Jep. Pikakysymys. Tuota, koska Kiina on kiva mutta puolue ei ole aina niin kiva, tota, Matin hyvin sanoi. Niin tota, mikä on sellainen asia Kiinassa, mistä, mitä te arvostatte eniten? Ja mikä on niin kuin jäänyt teille erity, erityisesti mieleen sellaisena, että, että ähm, tämä oli oikein niin kuin kiva juttu Kiinassa? Mm, mä en ole oikein ikinä sellainen niin yhden suosikin mies, että tota, siellä on niin, niin paljon semmoisia ja siinä kulttuurissa ja kaikessa on niin, niin paljon semmoisia yksittäisiä hienoja, hienoja asioita, että mikä se on se the thing. Niin... Sä oot sanoa muutama, jos haluat. Mä, voin, mä voisin nostaa sisään sen niin kuin, äh, se, että totesin tuossa jo aikaisemmin, että, että, että se niin kielenopiskelu on jäänyt niin vähemmälle, mutta kyllä mä niin no, sain siis niin kuin, tosi paljon kiksejä siitä niin kielenopiskelusta ja sisään niin se, että että se, Ähm, kielen oppiminen, kun sitä niinku merkkejä ihan alasta henkisesti siis kirjoitti, toisti toisessa perään ja sitten niinku alkoi ehkä niinku huomata sellaisia niin niinku oppimisen kokemuksia, niin se Kiinan kieli ja sen niin on, on tosi niin hienoja asioita sitten ollut niin kuin kans, kans ja sen niinku perässä mä niinku itse sinne, sinne kanssa niin kuin alun perin halusin lähteä, että halusin oppia sitä niinku Sellaista kieltä, mitä ei niin kuin muualla oikein niin kuin kunnolla oppiskaa. että se saanut niin alun perin lähtemään Kiinaan. Mm. Varmaan ehkä sitten niin kuin, tyypillisin vastaus, mitä länsimainen voi sanoa, ja kyllä mä sekin niin kuin, allekirjoitan. On tietenkin siis niin kuin, ruoka- ja ruokakulttuuri, niin kuin, todella, todella monipuolisuus niin kuin, eri, eri puolilla maata. Et se on myös niin niin valtava rikkaus siellä, mistä mm. siis täällä länsimaissakin nähdään vain niin murtoosa. Ulke... mäkin vastaisin noin, <laughs> jos muuta kysyttäisiin. Se on ihan hyvä ymmärrettävä vastaus. Siis toitava. että silloin, se on niin monimutkainen kysymys, että sillä on niin monta asiaa. Ja sitten voi varmaan kiteyttää muutama lauseensa. Kyllä, kyllä. Ja kun ei, se, helposti ajatella, että Kiina on vaan semmoinen yksi möntti, maan nimeltä Kiina, mutta oikeasti se on semmoinen niin Euroopan kaltainen, todella monimuotoinen kulttuurialue, missä on niin kuin, jos jotakin erilaista niin kuin, ulotuutta ja aspektia tarjolla, niin, niin tuota, en tiedä. Joo, kyllä. kiina ilmiöt kannattaa seurata. Se jatkuu. Tai Nyt jatkuuko? perjantaina tulee tuota syyskauden ensimmäinen kirje, eli tuota... Kymmenes päivä. Eli y- tuota... Y- y- mitä? Yhdestoista päivä. 11. päivä eli tuota, tämä jakso tulee todennäköisesti maanantaina ulos, eli viime viikon perjantaina on tullut ensimmäinen kiina ilmiöt syyskaudella. Ja siitä sitten eteenpäin jouluvasti joka toinen perjantai. Sen lisäksi, anteeksi, sen lisäksi Kiina, Xi Jinpingin aikakaudella, tämä kirja. Ja onko jotain muuta, jos haluaa pysy perillä Kiinasta, niin onko mitään muita resursseja. Mä katsoin nämä Jaakko -kesun videot. Mm. Hänkin haastatteli teitä. Se on silleen, niin kuin, jos haluaa kevyemmän ja tosi viihdyttävän katsauksen moneen aspektiin tota, kiinalaista yhteiskuntaa, niin siinä oli mun mielestä aika hyvä pläjäys. Se oli hyvä. Sellaisia niinku resursseja, mitä tulee niinku vahvasti seurattua, on, on just tämä aiemmin mainittu Bill Bishopin uutiskirja Sinosism, joka on kyllä takana. Hän on, on, on jo on niinku hyvä peruslähde. The China Project on aika semmoinen kova, kova tota, verkkosivu, blogi, podcast kokonaisuus, jossa on, on tota, hyvin lailla spektrillä käsitellään kyllä Kiinaa. Yhteiskunnan politiikatalouden ilmiöitä. Twitterissä tota, Michael Pettis niminen taloustieteen proffa, niin se on, se on vahva tota, on, niin kuin Kiinan talouden ison kuvan analyysi, an analyysien lähde, joka kannattaa ottaa kans, kans haltuun. Että. Suomen Pankin siirtymätalouksien viikkokatsaus. Niin, ja muutkin julkaisut, mitä he tuottaa, niin, niin Kiinan talousilmiöihin kyllä. Joo. Siis. Ne mutta siis ne tekee, niin kuin, ne ei ehkä niin aktiivisia just niin Twitterissä. No Iikka, Iikka Korhonen jonkin verran, mm -hmm. mutta, mutta, just, että, että, ne tekee todella arvokasta työtä Suomen Pankissa. Joo. Juus virta, Riikka Nultikainen, Kerola yes. ja muut. Loistavaa. Kiitos paljon Niko Vartijainen ja Matti Puranen vierailusta Futukästissä. Kiitos. Kiitos. kiitos paljon. Kiitti katselijat, kiitti kuuntelijat, kiitos, että olette seurannut mukana, kiitos, että tota, katsotte fotokastia. Muistakaa tilata, muistakaa kommentoida, muistakaa tykätä ja nähdään ensi kerralla. Moido!